Tervetuloa tähän uskomattoman vaalipaneeliin tänne Vantaan Tikkurilan Sokos-hotelliin. Olen Esa Ylikoski, järjestävän seuran Helsingin seudun vapaa-ajattelijoiden puheenjohtaja, ja vapaa-ajattelijat on uskonnottomien edunvalvonta, kulttuuri, ihmisoikeusjärjestö, joka dikkaa tiedepohjaisuudesta, rationaalisuudesta ja humanistisesta etiikasta. Poliittisten tavoitteiden lisäksi niin toimimme myös kulttuurijärjestönä ja edistämme maallista tapakulttuuria, eli sekulaarijärjestöjen yhteinen pro-seremonia tarjoaa puhujia ja ohjelmaa hautajaisiin ja nimiäisiin. Häihinkin saa meiltä juhlapuhuja, mutta vihkimisoikeutta sekulaarijärjestöille ei ole, vaikka laki antaa sen uskonnollisille yhdyskunnille. Siitä palataankin illan teemaan, eli poliittisiin ratkaisuja, joita tehdään eduskunnassa ja hallituksessa. Eli mennään lailla säädettäviin asioihin, eduskuntavaaleihin ja vaaliehdokkaisiin, joita on täällä paneelissa. Eli tervetuloa, Kasvaa Pipaani, Vasemmistoliitto, Säde Tahvanainen, SDP, Ville Tulkki, Vihreät, Johannes Lahtela, Keskusta ja Patrik Karlsson, RKP. He ovat täällä puolueiden piirijärjestöjen ilmoittamina, ei meidän valitsemina. Ja otetaan tähän alkuun lyhyt esittäytyminen, jossa ei vielä mennä tilaisuuden teemoihin eikä tyhjentämään pajatsoa, vaan kertokaa lyhyesti, keitä olette. Ja mennään tuossa samassa järjestyksessä, eli Kasvava, ole hyvä ja aloita. Kiitoksia. Eli nimi oli Gashau Bibani ja olen Vasemmistoliiton edustaja. Olen vastikään aloittanut politiikassa pari vuotta sitten, mutta politiikka on väkisinkin tullut mulle äidinmaidon mukana näin kurdina ja hyvin vainottuna kansana, niin semmoinen tausta myös. Mä toimin tällä hetkellä aluevaltuutettuna Vantaa-Keravan hyvinvointialueella ja varavaltuutettuna Vantaalla ja opetuslautakunnan jäsenenä sekä edistän muuta kautta myöskin feminististä politiikkaa, muun muassa vasemmistonaisten varapuheenjohtajana. Kiitos. Mä olen Säde Tahvanainen ja toinen ääripää, 30 vuotta suurin piirtein tässä politiikassa mukana aktiivisesti monella eri tasolla. Toimin kansanedustajana vuosina 1995-2007 tuolta Pohjois-Karjalan vaalipiiristä ja 2007 jälkeen muutin tänne Uudellemaalle ja olen täällä sitten vaikuttanut Vantaa-kaupungin politiikassa ja viimeisimmät 6 vuotta kaupunginhallituksen varapuheenjohtajana ja keskeisimmät tällä hetkellä. Olen erityisluokanopettaja koulutukseltani ja koulutuksen parissa tälläkin hetkellä työskentelen. Yes. Ville Tulkki Vihreistä. Politiikassa nyt on ollut muutaman vuoden, nykyään on varavaltuutettuna Espoossa. Taustaltani on tekniikan tohtori ja tutkija ja on myöskin ollut perustamassa tämmöistä tiedepohjaista ympäristöjärjestöä Suomen ekomodernisteja. Mä oon Johannes Lahtela, kirjailija, yrittäjä Keravalta. Koulutukselta mä oon teatteritaiteen ja ortodoksisen teologian maisteri. Tähän illan teemaan liittyen niin se on mielenkiintoista, kun 20 vuotta sitten mä olin fanaattinen ateisti ja sitten olen toiminut 5 vuotta oman toimen ohella aikana myös ortodoksen kirkon pappina, että tämä skaala on aika hyvä ääripäiden välillä. Joo, minä olen Patrik Karlsson, asun täällä Vantaalla ja minä olen ollut mukana politiikassa suunnilleen 20 vuotta täällä Vantaan valtuutettuja ja sitten minä valittiin myös Vantaan ja Keravan aluevaltuusto täällä viime vuonna ja minä toimin myös opettajana. Joo, kiitos, tervetuloa. Ja niin kuin ilmoituksissa on kerrottu, niin keskeinen kysymys oikeastaan on, miten toteutuu ihmisten yhdenvertaisuus uskonnosta tai vakaumuksesta riippumatta. Ja liittyen siihen, että Suomen evankelis-luterilaisella kirkolla on julkisoikeudellinen erityisasema, että olisiko jo aika erottaa kirkko ja valtio toisistaan. Nykytilanteesta on säädetty 25 vuotta sitten oikeastaan, ja sen jälkeen on valtiokirkon jäsenosuus tippunut 85% alle 65%. Vantaallakin Evlut-kirkon jäseniä on alle 50%.
vauvoista ja alle 1-vuotioista pian alle puolet kastetaan kirkon jäsenyyteen. Siviilivihkimisellä avioliiton vahvistaa noin 2/3. Kirkko ennustaa jäsenmääränsä koko maassa vähentyvän alle 50% 2030-luvulla. Eli tartutaan tämän johdannon pohjalta johdattelevan kysymyksen jälkeen ihan selkeäseen johdattelemattomaan kysymykseen, että mitä mieltä olet, olisiko jo aika erottaa kirkko ja valtio toisistaan? Ja jos aloitetaan tästä. Joo, kiitos. Mun mielestäni ei. Se on näin, että just kirkko on ollut mun oma elämässä koko ajan mukana, ja minä olen ollut evankelien luterinsa kirkossa mukana ja erilaisia toimijansa. Mutta tietysti siinä kysymyksessä myös oli, että tietysti kaikki pitäisi olla valinta, että voi olla mukana tai ei ole mukana. Kyllä se on sillä tavalla, että kristillinen traditio kuuluu meidän Suomen historiaan ja suomalaisten historiaan. Et siinä mielessä se on ihan semmoinen sivistävä ja traditionaalinen pohja, mutta Maalaisliitto keskustan perustaja Santeri Alkio oli jo vuosisadan alussa sitä mieltä, että valtio ja kirkko olisi hyvä pitää erillään toisistaan. Ja mä oon itse sitä samaa mieltä kyllä, että kyllä ne on ihan syytä pitää erillä toisistaan, mutta et siinä pitäisi pitää huolta, että me voidaan myös ylläpitää vaalia niitä meidän perinteitä joka tapauksessa. Joo, ehkä tuohon voisi jatkaa niin kuin tavallaan tämän aasinsiltana, että itse en ole tosiaan en kuulu kirkkoon, että enkä ole uskova tai joten niin kuin, ja usein huomannut, että tavallaan tämmöisellä perinteellä niin ikävä kyllä niin kuin myös perustellaan sitten vähän tietynlaisia painostuksia, jotka sitten ei ihan tähän, että jokaisella vakaumusta kunnioitetaan, että se ei niin kuin toteudu. Että tavallaan siinä mielessä pitäisi niin kuin hyväksyä tosiaan se, että meillä tosiaan moninaistuu nämä meidän vakaumukset ja nämä se, että mihin kukaankin uskoo, että pitää pystyä niin kunnioittamaan ja toteamaan, että meillä on myös muita. Totta kai historia on hyvä muistaa ja se kunnioittaa, meillä on kulttuuria, joka paljon pohjautuu kristilliseen perinteeseen, mutta niin kuin tavallaan myöskin se, että muunlaisia katsomuksia on. Se, että niin kuin valtio ja kirkko erillään, Suomessahan ne on erotettu. Suomessa on totta kai kirkolla on jotain erityisoikeuksia näin edelleen, että vihreällä puolueellahan on ollut tarkoitus, että näitä eriytetään enemmän, mutta se ei ole semmoinen niin kuin korkealla prioriteetilla ollut tässä näin. Että vähän et ehkä itsekin niin kuin samalla linjalla sen suhteen. Joo, SDPn perustavassa ohjelmassa 1899 Forssan ohjelmassa on ollut aikanaan tämä tavoite erottaa kirkko ja valtio toisistaan. Ja voisi sanoa, että tuonne 80-luvulla asti taisi olla vähän ehkä prioriteetti enemmän siihen suuntaankin, mutta tässä viimeisen 2000-luvun aikana näyttää siltä, että tässä on menty enemmän tämmöisen maltillisen linjan mukaisesti eteenpäin. Ja mä näen itse, että meidän yhteiskunta kehittyy vaiheittain, että varmaan se seuraava vaihe sitten on tämä, että kun aletaan katsomaan näitä erityyppisiä traditioita ja muita, millä tavalla niin kuin toteutetaan tässä valtiollisessa toiminnassa. Näihin teidän ohjelmallisiin tavoitteisiin mennään varmaan myöhemmin tässä tarkemmin, mutta siellä on monia kohtia varmaan, mihin voidaan yhtyä. Mun mielestä olisi tarpeen käydä laajempaa keskustelua, ja sitten on tiettyjä kohtia, joissa mun mielestä aika ei vielä kypsä varmaan tehdä ihan vielä niin radikaaleja päätöksiä. Joo, mä sanon tähän alkuun siihen, että kun ihmisiä eroaa kirkosta, niin siihen varmaan iso vaikuttava tekijä on ollut Päivi Räsänen ja hänen ulostulonsa viimeiset 20 vuotta. Mutta pitäisikö ne erottaa toisistaan? Pitäisi ehdottomasti. Niin kuin tässä tuli jo aikaisemmin hyvin, että moninainen yhteisö, siellä on erilaisia kulttuureja, erilaisia taustoja, mutta kun kuitenkin se kirkollinen aatemaailma perustuu tämmöiseen inhimillisyyteen ja moraaliin, ja mä uskon, että jokaisesta ihmisestä löytyy nämä perustavanlaatuiset käytösmallit ja ajattelumallit, ja se ei pitäisi tulla väkivalloin. Ja se, että
niin kirkko kuin kaikki muutkin tämmöiset uskonnolliset yhteisöt on ollut kautta historian vallan ja hallinnon välineitä, jolla on kidutettu ihmisiä, jolla on sorrettu ihmisiä ja jolla tänäkin päivänä tehdään vahvaa politiikkaa. Niin näin ollen mä koen, että ne täytyy irrottaa täysin valtiosta. Kaikki uskonnolliset yhteisöt. Niin, tässähän voi varmaan huomauttaa, että eihän se yhteiskunnasta eroa, jos julkisoikeudellinen erityisasema ja suositummuusasema lakkautetaan. Eli tässä nyt en sitten lähtenyt johdattamaan, että kysymys on tosiaankin yhdenvertaisuudesta, että jos yhdelle uskonnolliselle yhdyskunnalle annetaan julkisoikeudellinen erityisasema, sehän vähän nostaa yläpuolelle ja sitten me muut ollaan toisen luokan kansalaisia. Eli tästähän on kysymys, ja siinä mielessä tämä jännittävä ilmiö, että maallistuminen ja tämä yhdenvertaisuus uskonnosta vakaumasta riippumatta, niin sitä pidetään täällä jo useammassakin puheenvuorossa radikaalina ratkaisuna. Et se oli varmasti 120 vuotta sitten radikaalia, mutta onko se nyt enää niin radikaalia? Mutta kuitenkin tästä valtiokirkkokäsitteestä välillä keskustellaan, ja viime viikolla keskustelin piispa Laajasalon kanssa, ja hän edelleen viittasi, että kirkko ja valtio erotettiin jo 1860-luvulla, mutta myönsi sitten kyllä näitä etuoikeuksia edelleen on, niin huomautin vaan siitä, että kun juuri 2 viikkoa sitten eduskunta hyväksyi kirkkolain uudistuksen, ja siinä kirkolliskokouksen esityksen mukaisesti säädettiin muun muassa, että mikä tunnustuskirja ja uskontunnustus Evlut-kirkolla pitää olla. Että sen jälkeen ei ole varmaan oikeastaan perustetta kauheasti väitellä siitä, että onko valtiokirkko vai ei. Ja tämähän tapahtuu perustuslain 76 pykälän mukaisesti. Niin tässä nyt vielä sitten kuitenkin kysyn teiltä, ja viittaa myöskin, että mikä mahtaisi olla sitten puolueessa valmius tai arvio siitä, niin että pitäisikö vaalien jälkeen muodostettavan hallituksen ohjelmaan ottaa kuitenkin kirkon ja valtion suhteen uudistaminen tai sen aloittaminen, ja voisiko olla järkevää esimerkiksi perustaa kirkko- ja valtiokomitea parlamentaariselta pohjalta. Ja täällä otetaan nyt sitten, koska täällä oli Sade Tahvenainen ensimmäisenä, ja sitten Johannes, niin mennään vähän sen mukaisesti, ole hyvä. Joo, pakkohan mun saada ensimmäinen puheenvuoro, kun provosoitiin toisiamme radikaalisanoilla. Mä tarkoitan tällä radikaalilla sitä, että siinä on niin monta asiaa, jotka esimerkiksi tämä kirkollinen verotusoikeus on varmasti kysymys, jossa kirkkoon kuuluvat taas miettii, kuinka tämä asia hoidetaan. Mäkin olen ehkä tämmöinen tapaa kristitty ja luterilainen. Maksan kirkollisvero, niin oikeastaan ehkä kulttuurisyyt on niin kuin se suurin kysymys. Omat vanhemmat 2000-luvun alussa päättivät tehdä toisin, että he erosivat kirkosta. Ja täällä on paljon sellaisia kysymyksiä, muun muassa hautaustoimiasioihin liittyviä, jotka pitää ratkaista, ja jossa on juuri näitä käytännön ongelmia. Isäni kun hautasin ja olimme siunaustilaisuudessa, niin törmäsimme juuri näihin käytännön asioihin. Eli pitäisi sillä tavalla lähteä selvittämään toki nämä tämmöiset käytännön kysymykset ja lähteä sitten yhteisesti löytämään ratkaisuja. Mä siinä mielessä vielä eksyttäisin tätä keskustelua. Se oli tärkeää, mitä täällä aikaisemmissa puheenvuorossa tuotiin ilmi tästä uskontojen vaikutuksesta, että paljon väkivaltaa ja käytetään vallankäytön välineenä ja muuta. Niin tämä on ehkä vähän semmoinen kevyt illuusio, että jos me ikään kuin päästään uskonnoista eroon, niin me päästäisiin eroon väkivaltaisuuksista ja vallankäytöstä. Että Venäjän historia on hyvä esimerkki siitä, että kun yritettiin yhteiskunnasta pakkokeinoin uskonnot heittää pois ja mitä väkivaltaa siinä käytettiin, että se vähän sillä tavalla valitettavasti menee, että siellä missä ihminen on yhteisö, niin siellä on myös se ongelmakin myös sitä kautta. Että valppaana saa siinä mielessä olla. Joo, kiitos. Mun mielestä se on hyvä, että parlamentaarityöryhmä perustetaan. Mutta sitten yksi asia, joka minä olen miettinyt aika paljon, kun minä olen myös opettaja koulumaailmassa, se on näin, että tällä hetkellä se on te uskonnon tunnit, joka on erilaisia, riippuu tietysti mikä uskonto on, mutta mun mielestä se on, että Suomessa pitää mennä Ruotsin tie, jos sanotaan näin, että kaikki on elämän katsomustieton tunnit. Tullaan siihen vielä. Okei, okay. Justiin. Erikseen Ville. Okei. Okay.
Joo, ei täysin saanut taas vähän ohi, kun mä rupesin just komppaamaan tätä elämänkatsomiskirjan tunteja, mutta joo. Ehkä ei tosiaan siihen mennä. Mutta tosiaan niin kuin, tavallaan meillä on niin kuin monta, tai siis tavallaan tuohon, että pitääkö erottaa, niin siinä on tosiaan monta tämmöistä yksityiskohtaa, joka pitää selvittää ja keskustella. Se yhteiskunnallinen keskustelu, mä sanoisin, että se ei ole välttämättä vielä niin aktiivinen tässä asiassa, ja se on ehkä se ensimmäinen vaihe, mitä pitää. Onko se sitten parlamentaarisen ryhmän kautta, onko se muuten se, että lähdetään keskustelemaan ja nostamaan sitä agendalle. Sanoit, että demareilla oli agendalla 80-luvulla ehkä voimakkaammin kuin nykyään tämmöinen niin kuin, erottaminen, niin ehkä se vähän myöskin kertoo tavallaan siitä, ja vihreillä niin, meillä on tavoitteena niin kuin ollut erottaa enemmän, mutta se on aika matalalla prioriteetilla, niin ehkä se niin kuin, tavallaan hedelmällisin tässä vaiheessa on just sen niin kuin, keskustelun niin kuin, nostaminen, yhteiskunnallinen keskustelun aloittaminen niin kuin, enemmän kirkon roolista tässä vaiheessa. Joo, mä näen myös tämmöisen ryhmän tarpeellisena, että onhan tässä paljon sellaisia vaikutustekijöitä, joita täytyy arvioida. Nämä aikaisemmin mainitsemasi hautaustoimet, vihkimistoimet, tämmöiset, kyllähän niillä tulee olemaan myös sit kaiken näköisiä taloudellisia vaikutuksia, sun muuta vaikutuksia, jotka vaatii sitten niitä resursseja valtiolta järjestää. Et ehdottomasti pitää miettiä vaikutuksia ja pitää ottaa semmoinen laajempi yhteiskunnallinen keskustelu, mutta kyllä mä oon sitä mieltä, että yhteiskunta on valmis siihen, että kirkon erityisasema riisutaan. No niin, ehkä mennään sitten lapsiin ja nuoriin, jos ei yleisökysymyksiä ole. Nyt mä en tästä huomannut, haluuko tähän laajempaan yleiskysymykseen kommentteja. Ei näköjään. Eli lapsista ja nuorista, niin tässä olisi niin kuin kaksi asiaa, eli tämä katsomusaineiden opetus ja toisaalta myöskin sitten uskonnollisten tilaisuuksien asema koulussa ja päiväkodissa. Ja koska tässä nyt alettiin puhua oppiaineista, niin puhutaan sitten siitä. Ja tämähän on, niin kuin, että Suomessa on kirkon, siis evolut-kirkon ja ortodoksisen kirkon jäseneksi liitetyille lapsille pakollisena uskonnonopetus, niin sitähän voidaan pitää ihan selvästi eräänlaisena myös etuoikeutena näille kirkoille. Mutta meillä on siis katsomusaineina oma uskonto- ja elämänkatsomustieto, ja tästä omasta uskonnosta on niin kuin kymmenkunta eri versiota tai opetussuunnitelmaa, ja suurimpana evlut. Ja katsomusaineiden jatkokehityksestä on keskusteltu aika ainakin 10 vuotta, ja siinä on niin kuin kaksi näkökulmaa. Eli toisaalta on kiinnitetty huomiota siihen, että tämä mainitun elämänkatsomustiedon eli ET:n opiskelu on siis kielletty evlut- ja ortodoksikirkon jäseninä olevilta oppilailta ja vieläpä lukiolaisiltakin. Ja tämän tilanteen on niin kuin katsottu rikkovan yhdenvertaisuutta ja myöskin lasten oikeuksien sopimuksen vastainen, niin me voitaisiin tästä katsomusaineasiasta nyt ensin haluaisin kysyä ihan erillään, koska tämä on niin kuin mahdollisuus myös ratkaista nopeasti, eli sitten tämä laajempi keskustelu ja laajempi uudistus on vie niin kuin aikaa, niin että olisitteko te valmiita siihen, että elämän kaikki peruskoulun oppilaiden kohdalta, siis huoltajat saisi valita ja lukiolaiset saisi valita katsomusaineen, eli nykyisten oppiaineiden vallitessa saisi valita elämänkatsomustiedon vapaasti tai uskonnon, miten päin vaan. Tällä hetkellä siis ne, jotka ei kuulu kirkkoon, voi valita tämän. Ja otetaan tämä järjestyksessä, koska Säde oli kyllä ensimmäisenä, mutta mennään tästä. Ole hyvä. Joo, kiitos. Joo, joka minä sanoin vähän ennen täällä, että kyllä mun mielestä se on hyvä, jos kaikki saa itse valintaa. Että just tämä elämänkatsomustieton tunnit on hyvä, ja myös tämä perusteet on myös hyvä, että saa sitten vähän laajempi tietoja myös kaikki muut, joka on maailmassa, ja se on hyvä kaikille. Kiitos. Valinnanvapautta kohtihan tässä mennään kaikissa oppiaineissa melkein. Siihen suuntaan tunnutaan olevan menossa. Mielestäni on hirveän tärkeää ymmärtää myös se, että niillä oppiaineilla, kun
puhutaan uskonnoista, niin on tosi ne tärkeällä tavalla myös vahvistaa niiden ihmisten sitä omaa identiteettiä ja sitä omaa historiaa. Ja sitä kautta myös on mun mielestä hirveän tärkeää ymmärtää, että meidän pitäisi ennen kaikkea oppia toisiltamme. Et mietitään, että meillä Suomessakin islamiuskonto, miten vahvasti se on tullut meidän yhteiskuntaan. Ortodokseja on tällä hetkellä Suomessa joku 50 000, muslimeja on taas jo 70 000. Esimerkiksi miten hirveän tärkeää olisi tämä ateistien ja eri tunnustususkontokuntien välinen vuoropuhelu myös koulun sisällä oppiaineiden kesken. Et me voitaisiin enemmän oppia toisiltamme, kun ikään kuin poteroitua siihen omaan poteroon, ja ettei vaan kuulla ja nähdä mitään muuta, mikä voisi ravistella vähän sitä omaa identiteettiä jollain tapaa. Ja ehkä yksi semmoinen iso asia, että tässä mennään vähän mun mielestä välillä naurettavuuksiin, että loukkaannutaan ehkä vähän liian herkästi, jos nyt näkyy jossain islamin viittaavaa tai kristinuskoon viittaavaa. Meidän pitäisi oikeasti olla huolissaan siitä, että miten vaikutukselle alttiille meidän lapset ja nuoret on meidän kapitalistisesta koneistosta, ja sitten addiktio, riippuvuussairaudet. Suomi on tällä hetkellä koko EU-alueen ykkönen alle 25-vuotiaiden nuorten huumekuolemissa. Nämä on ehkä mun mielestä todellisia ongelmia. Tavallaan mä mietin tätä sun freimausta tässä näitä, miten se on etuoikeus, että on ollut ja ortodoksi tai niille uskolle. Itse siis tosiaan mähän itse kävin lapsena eteen ja se, mikä mua ehkä huolestuttaa nyt, kun mulla on itsellä pieniä lapsia, joiden kanssa piti kanssa tehdä tämä valinta, että mennäänkö ETC vai laitetaanko uskonnon tunnille, niin muistan, miten se oli todella leimaavaa lapsilla silloin ainakin aikana, että tuossa on ne muutamat ET-opiskelijat. Ja se tavallaan niin kuin vei sen niin kuin tavallaan, teki semmoisen kouluun jo semmoisen tietynlaisen, niin kuin, mitäs mä sanoisin, erottelun. Nyt tietysti varmasti, niin kuin jos eri uskontojen perusteella erotellaan ja jaotellaan lapset, niin se jatkaa tavallaan sitä traditiota. Et ihan jo tämmöisen, niin kuin, tämmöisen kannalta niin tietysti toivoisi, että niin kuin kouluaineet kyetään niin kuin joko vapaaehtoisesti tai samanlaisia antamaan. Ja ainakin oma kokemus ET-opetuksesta on ollut se, että siellä on esitelty myös esimerkiksi uskontoja, uskomuksia. Muistan itse, kun joku viidesluokkalaisena ihmettelin, kun uskontoa käyneet luokkakaverit eivät olleet kuulleetkaan islamista aikaisemmin. Että kun se tuli heille vasta historian tunnilla siinä vaiheessa, ETS meillä se oli tullut jo vuosia aikaisemmin. Että tavallaan tämmöiset niin kuin uskon tai katsomusaine, joka myöskin kykenee niin kuin tämmöiseen dialogiin, niin sehän olisi niin kuin ihan tervettä ja hyvää. Kyllä, kyllä. Tässä siihen että palataan vielä uudestaan oikeastaan. Eli tässä oli nyt tämmöinen johdantokysymys, että nyt, että voisiko tämän pakollisuuden yhden aineen kohdalta lopettaa. Niin kuin, ja sitten voidaan vielä puhua uudestaan tästä mahdollisista muista ratkaisuista. Joo, mä oon sitä mieltä, että voitaisiin siirtyä siihen vapaaehtoisuuteen tai valinnaisuuteen tässä suhteessa, että myöskin se ET tai yhteinen katsomusaine olisi sitten vaihtoehtona. Tai siis mahdollista valita. Olen itse erityisluokan opettajana toiminut, niin kuin sanoin tuossa, yläkoulussa, ja käytännössähän tällä hetkellä tämä ET, ja puhutaan tästä kristillisestä Evolut-kirkon opista, tai ortodoksilla tietysti on omansa, niin ne on niin kuin käytännössä pedagogisesti aika lähellä toisiaan ne sisällöt. Että mulla oli sellaisia oppilaita, jotka halusivat välttämättä olla oman ryhmän kanssa yhtä aikaa tunnilla, kun mä opetin uskontoa, ja sitten niitä ET-sisältöjä kahlatti hänelle, niin havaitsin, että käytännössä hyvin samat sisällöt, niin se on ehkä pikkuisen eri painotukset. Et sinänsä se ei ole edes hirmuttavan iso siirtymä, koska varsinkin yläkoulussa käydään aika paljon näitä nimenomaan erilaisia katsomuksia ja uskontojen kehityshistoriaa ja monta muuta niin kuin enemmän tästä eettisestä katsomuksesta käsin. Alakoulun pedagoginen suunnitelma on enemmän sellainen, missä käydään niin kuin tästä kyseisen uskonnon niin kuin omasta lähtökohdasta ja mitä kaikkea siihen uskonnon tapahtumiin ja tilanteisiin sitten kuuluu kaiken kaikkiaan. Mutta yläkouluhan on jo aika paljon sitä. Toki riippuu varmaan myöskin koulusta, miten niitä sovelletaan, mutta lähtökohtaisesti pedagoginen materiaali, mitä olen itse kaivannut ja mihin olen törmännyt, on hyvin pitkälle samantyyppistä, jotta se ei ole hirvittävän kaukana toisistaan. Mutta sen verran sanon, että tässä tarvitaan jonkun verran varmaan siirtymää ikään kuin tälle pedagogiselle henkilöstölle, että mahdollista kouluttaa itsensä myös, että pystytään sitten myös joustavasti saamaan päteviä opettajia näihin tehtäviin. Ja
ole hyvä. Kyllä, komppaan edellistä puheenvuoroa ja mä koen, että tämmöiset niin kuin eettis-moraaliset käsitykset tulee ennen kaikkea olla semmoinen niin kuin semmoinen keskiö elämänkatsomustiedon avulla ja sen yhteydessä, että voitaisiin tarkastella näitä eri uskontoja objektiivisesta näkökulmasta, koska mä koen, että uskonto on kuitenkin semmoinen loppujen lopuksi hyvin, hyvin subjektiivinen kokemus jokaiselle, jolloin me ei voida koskaan varmistua siitä, että se miten se ihminen tavallaan kokee sen uskonnon tuoman tavallaan kokemuksen, niin me ei voida koskaan olla varmoja siitä, että jokainen kokee sen samalla tavalla, koska jokainen on oma yksilönsä. Niin siinä mielessä mä koen, että tämmöiset eettis-moraaliset käsitykset tulee opettaa ennen kaikkea, jolloin tavallaan tämmöinen oikean ja väärän erottelu ja tämä ajatusmaailma syntyy, ja tällöin ihminen on vapaa valitsemaan, että jos haluaa kuulua johonkin uskontoon tai oppia enemmän jostain uskonnosta tai kokea tämmöisiä subjektiivisia kokemuksia uskonnosta. Ja aivan totta, mitä Säde tässä sanoi, että meidän täytyy myös varmistaa se että kouluissa on riittävät resurssit tälle ennen kuin me hypätään siihen, että se ei voi olla semmoinen sormia napsauttamalla tapahtuva ilmiö. Ja myös meidän Vasemmistoliiton vaaliohjelmassa on muun muassa tämä siirtymä eteen valinnaisuuteen, joten kyllä. Joo, kiitos. ETstä vielä voi sanoa sen, että siinähän on, kun siinä on se opetussuunnitelma valmiina ja niin edelleen, niin siihen siirtyminen oikeastaan vaan tasoittaisi niitä ryhmiä, että jos nyt on 80% esimerkiksi jo paikkapaikoin uskonnossa ja 20% ETssä, niin se ryhmäjako mahdollisesti tasoittuisi, tai jos se on 10 ja 9 ja niin edelleen. Että ihan opetussuunnitelmia elämänkatsomustiedon ja sitten näiden uskontojen välillä on kyllä isompi ero kuin periaatteessa evolut ja islamin välillä, koska näiden uskontojen opetussuunnitelmassa on tavallaan yhteisiä osia ja sitten on ne uskontokohtaiset osat. Nythän täällä Helsingissä elämänkatsomustiedon, tai siis Vantaalla ja Espoossa elämänkatsomustiedon opiskelijamäärä on aika lähellä jo 20 ja Helsingissä se on 27,5, eli se on niin kuin kasvanut siitä huolimatta, että kaikille ei ole oikeus opiskella sitä. Mutta mennään nyt sitten tähän, mitä tässä jo niin kuin kolkuteltiinkin, että kuitenkin käydään sitä keskustelua niin kuin tämmöisestä laajemmasta remontista, ja itsekin olen opetushallituksen asettamassa kasvatusaineiden kehittämistyöryhmässä, joka pohtii tämän ja ensi vuoden aikana, ja sitten mahdollisesti parlamentaarisen ryhmän ohjausryhmän ohjaamana niin isompaa kehitysaskelta, ja nyt mä vaan sanon sen, että tämä keskustelu on ehkä ollut vähän juupas eipäs, että joko yksi yhteinen katsomusaine, onko se sitten niin kuin kokoomus puhunut uskontotiedosta tai katsomustiedosta tai myöskin elämänkatsomustiedosta, yksi yhteinen, tai sitten se, että tämä nykyisellä mallilla, jossa on nämä eri aineet, elämänkatsomustieto ja eri uskonnot, niin näiden välillä, mutta nythän tässä, kun jos isompaan uudistukseen lähdetään, niin on mahdollista ajatella myös sitä, että tarvitaanko jotain katsomusainetta niin kuin ekaluokalta jonnekin 12 tai 12 luokka, 9 vuotta peruskoulussa ja mahdollisesti lukio tai ammatillinen oppilaitos perään, että esimerkiksi yhteiskuntaoppiaahan on paljon vähemmän, sitä on vuosikymmeniä opetettu vasta 9. luokalla, eli uskontoa opetettiin jo 8 vuotta ennen kuin yhteiskuntaopin opetus alkoi. Et nyt vasta pari vuotta sitten opetussuunnitelmaa muutettiin niin, että yhteiskuntaoppia pikkasen aloitellaan jo alakoulun puolella. Niin pitäisikö ajatella sitä, että tämmöistä tarvitaanko sitä katsomusainetta, on nostettu esiin myöskin, että filosofia ja etiikkaa voisi opiskella yläkoulussa, nyt sitä on siis lukiossa yhtä paljon kuin uskontoa tai ET:täkin, tai sitten, että voisiko ajatella, että katsoa, että mitä tarvii niin kuin alakoululaiset, pienimmät, eka-kakkos-kolmosluokkalaiset, mitä tarvii nelos-kutoset, mitä tarvii yläkoulussa, 7-9, mitä tarvii lukiot. Että voisiko sen niin kuin jakaa, ja alakoulussa voisi olla jotain kulttuuritietoa tai tapakasvatusta ja niin edelleen. Ja onpa vielä sitten puhuttu siitäkin, että voisi olla hybridimalli siten, että
että olisi nykyiset katsomusaineet, mutta sitten tietty suunnitelmallinen osa olisi yhdistetty. Mä halusin vain nyt tuoda pitkällä alustuksella vaan esiin sen, että tää, mitä mieltä te olette tästä, onko tämä keskustelu niinku, jotenkin niinku joko taimalli vai mihin, päin, mihin suuntaan. Eli mulla oli täällä, mitä mieltä olette, pitäisikö ja mihin suuntaan katsomusasioiden opetusta peruskoulussa kehittää? Säde. Joo, puheenjohtaja tuossa kuvasi aika monimutkaisesti juuri miten tämä, tai monimutkaisen tilanteen, mikä tässä on kaiken kaikkiaan, ja ei ole helppo ehkä ratkaista sen takia, että on monimuotoistunut myöskin meillä tämä erilaisen elämänkatsomuksen ja uskontojen maailma myöskin Suomessa monikulttuuristunut kaiken kaikkiaan. Olin tuossa aikaisemmin keväällä tilaisuudessa, jossa oli paljon muslimitaustaisia henkilöitä, ja keskusteltiin tästä samasta aiheesta toisesta näkökulmasta, ja he olivat hyvin huolissaan sitten, jos sitä uskonnon opetusta ei saa siellä koulussa, että sitten se ikään kuin menee sinne raamattokouluiksi ja alkaa tulla ehkä sitten vähän fundamentaalejakin piirteitä, että jos tässä mennään siihen, että mennään tämmöinen eettiseen katsomusaineeseen tai uskontohistoriat tai muut, jotka kytkettäisiin sinne historiaan tai yhteiskuntaopin yhteyteen, niin sen lisänä voisi varmaan olla sitten valinnaisaineena vaikka niille, jotka haluaa sitä uskontoa. Eli se voisi ratkaista ehkä sitä näkökulmaa, että on muslimeja, on monia tahoja, jotka haluaisivat sitä uskonnon opetusta edelleen olevan, ja sitten toisaalta voitaisiin ehkä ehkäistä tällaista fundamentaalia liikehdintää tai muuta, että alkaa olla sit sen tyyppisiä kouluja, joissa sitten vaikka sitä äärisuuntaista opetetaan, mitä taas sellaiset muslimit eivät halua taas sitten olla tukemassa, jotka kuitenkin haluavat sitten omaa uskonnon opetusta lapsilleen. Patrick, Ville, Kasava. Joo. Ja Johannes varmaan vielä. Joo, kiitos. Mun mielestä se on, kun siinä jaa tai ei, kyllä se on parempi, jos kaikki menetään elämänkatsomustietoon tunnit, jos sanotaan näin, koululla. Mutta sitten pitäisi ottaa uusia elementtejä siellä sisällä. Ei vaan uskonto, vaan myös tämä etiikki, jonka sinä mainitsit, ja myös hyvinvointi. Koska se on näin, että nyt mietitään lapset ja nuoret tänä hetkellä, että hyvinvointi on iso ongelma, että pitäisi ottaa huomioon enemmän kuin tällä hetkellä, myös oppitunnilla. Ville. Joo, ja ihan tavallaan oleellista on myöskin antaa näille lapsille siinä koulussa siis tosiaan niin kuin, työkaluja laittaa se niin kuin, tavallaan se, mitä tulee muuallakin niin kuin myöskin sen uskonnon suhteen niin kontekstin. Okei, muslimista puhut, mutta olihan tässä just vastikään tämä aika paljon mediahuomiota saanut tämä keissi, missä ilmeisesti aika äärifundamentalisti kristitty isä oli sitten pistänyt oman lapsensa sitten niin kuin pistämään aikamoista ikävää tekstiä sitten niin kuin omaan kouluunsa, että siis kyllä se niin kuin tavallaan näille se olisi niin kuin ihan oleellista, että osana tätä niin kuin katsomusoppia, minkälaista onkaan, siellä tulee myös niin kuin tavallaan ymmärrys lapsille, että mikä se mahdollisuus ymmärtää, mikä se heidän niin kuin yhteiskunnalta, muualta ja kotoa tulevaansa niin kuin uskontoihin liittyvät viestit niin kuin on. Että se, että miksikä sitä kutsutaan, onko se uskonnon opetus vai onko se osa tätä elämänkatsomuksen niin kuin sitä opetussuunnitelmaa, niin se ei välttämättä ole niin tärkeä, kunhan se niin kuin tavallaan tulee sitä niin kuin ymmärrystä myöskin lapsille. Tietysti totta kai oman ikätason mukaisesti. Kiitos. Kasav. Joo. Tässä tuli paljon puhetta muun muassa tästä meidän yhteisöön moninaistumisesta. Mä koen, että siihen semmoinen tärkeä tekijä ja elementti on tietysti vuorovaikutustaidot, että kun ne toimii, niin silloin myös monimuotoinen yhteisö voi toimia jouhevasti. Ja mä ajattelen, että tämmöisen niin kuin elämäntaidon opettelu, se syntyy tavallaan sen ajattelun opettelun kautta. Eli moni meistä oppii erilaisia opetusaineita. Meillä on matematiikkaa, meillä on äidinkieltä. Meitä opetetaan kävelemään, mutta harvoin meitä opetetaan ajattelemaan. Ja mä ajattelen, että jos meillä on tällainen yhtenäinen opetusmalli siitä, että miten me voidaan ajatella asioista, niin tällöin me saadaan myös vuorovaikutuksellisesti toimiva yhteisö, jossa yhteistyö voi pelata, koska me tunnistetaan toistemme ajatusmaailma.
Et kyllä mä koen, että se on tärkeää, että löytyy tällainen yhteinen elämänkatsomusoppi ehdottomasti. Ja hyvin varhaisesta iästä alkaen. Tuo vuorovaikutuksen korostama on todella, todella tärkeä näkökulma ja pointti. Jos nyt saisi itse aloittaa ihan tyhjältä pöydältä ja lähteä miettimään kaikkea uusiksi, niin ehkä voisi luopua sellaisesta yhmäisestä elämänkatsomustiedon aineesta kokonaan ja ihan alimmilta luokilta saakka enemmän psykologiaa, filosofiaa ja taideaineita. Esimerkiksi kokemusta on parin vuosikymmenen ajalta jo omasta teatterikorkeakouluajasta, kun olen tehnyt paljon töitä päihdeongelmaisten lasten ja nuorten kanssa teatterin kautta. Eli millä tavalla taide, teatteri, leikkien kautta on päästy just nimenomaan siihen vuorovaikutukseen ja siihen dialogisuuteen, niin tällaisten oppiaineiden lisääminen kouluissa, niin se voisi mahdollistaa jotain ihan uutta. Joo, kiitos. Toi oli hyvä lopetus tästä setistä, että kysymys on sitten, jos avataan tämä oppiaine ja tuntijako, niin siinä on niin kuin monia mahdollisuuksia ja siinä myöskin sitten haasteita, että sen takia tämä aikataulu, näkökulma on sellainen, että tässä olisi aivan hyvä mahdollisuus nopeasti avata elämänkatsomustieto, jolloin koulutasolla tilanne tasattuisi niiden eri ryhmien välillä ja sitten useamman vuoden aikana valmistella mahdollista isompaa ratkaisua, jossa oppiaineen ja tuntijakoa niin kuin muutettaisiin. Vielä kouluasioissa on kuitenkin yksi juttu, eli siellä on opetussuunnitelmissa on tällainen säännös, että pitää olla uskonnollisesti ja katsomuksellisesti sitouttamatonta. Ja tämä perustuu siihen, että siis opetuksen ja myös peruskouluasetuksessa myös niin kuin muiden tapahtumien pitää olla niin kuin kaikille yhteisiä. Ja tämä kaikki perustuu ihan perusopetuslakiin ja ihan samat pätee myöskin varhaiskasvatuslaissa ja varhaiskasvatuksen perusteissa. Eli tämä tuntuisi olevan ihan selvää pläkkiä, eli okei, toiminta uskonnollisesti katsomuksesti sitouttumatonta, mutta sitten meillä kuitenkin on täällä myöskin Uudellamaalla ja Vantaallakin semmoinen, niin kuin tähän nähden, mitä johdattelin, niin eriskummallinen tilanne, että kouluissa kuitenkin Evlut-kirkolla on etuoikeus tulla järjestämään omia hartaustilaisuuksiaan tai kirkko-jumalan palveluksia, jotka liitetään koulupäivän ohjelmaan. Ja sen takia, ja tämä johtuu varmaan siitä, että näin on ennenkin tehty, ja toisaalta myöskin perustuslakivaliokunta on katsonut, että ei voida nyt varsinaisesti kieltääkään, mutta minkä takia koulut sitten järjestää yhä edelleenkin niin kuin tyypillisesti esimerkiksi 3 kertaa Jumalan palveluksen ja sitten näitä seurakunnan aamuhartauksia pidetään ja näin poispäin. Eli ei tässä muuten, mutta tämähän johtaa siihen, että opetusryhmä pitää jakaa niin kuin kahtia. Eli on tämä Evlut Jumalan palvelus tai sitten joku vaihtoehtoinen ohjelma, jos on. Aikaisemmin niitä ei edes oikein ollut, vaan kaikki on johdatettu sinne Jumalan palvelukseen, mutta nyt on tiukat säännökset, pitää olla kyllä vaihtoehtoinen tilaisuus. Mutta tämä aiheuttaa sen, että vanhempien pitää valita sen pienen tai vähän isomman lapsen kautta, että onko ne nyt tänne menijöitä vai tonne menijöitä, ja se on ongelmallista. Voisi olla kiusallista, niin kuin viittasi tähän kiusalliseen valintaan aineiden välillä, niin voisi olla kiusallista myöskin lapsen kautta valita, että kumpaan ryhmään kuuluu, siihen kirkkokansaan vai siihen, joka jää toiseen tilaisuuteen. Ja vieläpä sitä usein kutsutaan, että saako mennä vai eikö saa mennä. Että se on edelleen käytäntö tällaisia. Niin voisiko vaikka tehdä niin, että Johannes aloittaisi tällä kertaa? Pienistä asioista saadaan tehtyä isoja ongelmia. Ja tässä on yksi asia, on nimenomaan se, että meillä Suomessa on tämä kristillinen kulttuuri, jossa on oma historiansa. Se perinne, eihän siinä mitään pahaa ole. Mutta yhtä lailla mä näkisin tuossa mahdollisuuden siihen, että miksi ei lisättäisi sinne vaikka juutalaisia synagogapalveluksia, ateistien pohdiskeluaamuhetkiä, islam pieniä rukoushetkiä sinne tänne ja mihin kaikki tulisi mukaan, että saataisiin oppia toisiltamme. Et siitä vedettäisiin pois ikään kuin sellainen, että se on vähän lapsellinen ajatus, että joku oikeasti loukkaantuu ja maailmankuva romahtaa, jos se joutuu viettämään
15 minuuttia jonkun eri tunnustuskunnan tilaisuudessa. Mun mielestä nimenomaan tämmöistä dialogisuutta ja tällaisia kohtaamisia, eri kulttuuria ja suuntauksia kohtaamisia me tarvittaisiin ehdottomasti enemmän. Mutta entäs jos se on se sama aina jo päiväkodista lähtien ja sitten peruskoulussa ja vielä lukiossa, siitä tulee jo monta vuotta, siitä tulee 16 vuotta. Mutta just mä sanoin, että mehän tarvittaisiin niinku tähän uusi tämmöinen riidelmä, niin, että kaikki pääsisi osallistumaan eri sarjana. Ei ne välttämättä ole nämä imaamit edes kiinnostuneet tulemaan kouluun. Niin vaan ne haluaa, että niin kuin monet muutkin, että voisi mennä ehkä sinne, ehkä koulun jälkeen sitä vanhemmat voisi viedä näihin tilaisuuksiin, mutta hei. Niin mehän ollaan itse asiassa, mutta tuo on hyvä näkökulma siis siitä, että jos mietitään, että miksi tehdään asioita niin kuin ennenkin tehty. Nyt haluan paljon kysyä siitä, että on monia lapsia ja nuoria, joille on vaikea herätä kouluun 9:00. Sehän on loukkaus heille, että me pistetään ne 9:00 kouluun, että pitäisikö nyt koulupäiviä sitten siirtää alkamaan 12:00 tai tehdä joku uusi rakenne. Ne on kaikki hyviä avauksia, mutta tässä mennään hirveän helposti vähän sellaisiin ehkä tunneääripäihin, että voi miettiä, että mitkä on oikeasti ongelmia ja mitkä ei. Juu, anteeksi muut panelistit, nyt on teidän vuoronne. Missä mennään, kun aloitetaan tästä, niin olkaa hyvät. Joo, kiitos. Tietysti, kun sinä sanot, opetushallitus on ohjeet, että jos esimerkiksi menee joulukirkkoon, sitten kaikki oppilaat voi valita, että meneekö mukaan vai onko se ohjelma koululle. Ja tällä hetkellä se on, kun se ohje tuli, näin se oli, että se oli muutama, joka on vaan koululle. Mutta nyt kun se on vähän ollut vähän aikaa, se on näin, että se on myös aika paljon evlutia, joka on koululla. Koska voi valita, ei ole pakko mennä. Se on ihan oma valinta. Ja sitten mennään kuin Ville. Joo, tosiaan kun sanoit, että ei ole niin kuin joskus aikana ei ollut mitään ohjelmaa välttämättä koululaisille, niin itsekin kuuluin näihin muutamiin harvoihin, jotka aina kun aamuhartaus tuli, niin nousi pulpetista pois ja meni käytävälle seisoskelemaan ja potkimaan niitä niin kuin seiniä siinä vaiheessa, kun muut kuunteli tätä, että meitä ei hirveän monta siellä käytävällä ollut, mutta kyllä se ainakin tuli ne muutamat henkilöt tutuiksi. Mutta tämä on oikeastaan semmoinen asia, että, niin kuin, mitä mä oon huomannut vähän eri kaupungeissa ja eri kouluissa, niin siinä on todella paljon on se, että kuinka paljon ne koulu jaksaa tai niin kuin näkee vaivaa siinä, että he ottaa tämän niin kuin huomioon, että on erilaisia katsantoja. Ja se on niin kuin ehkä vähän siinä mielessä, että silloin kun se menee hyvin, niin se on todella luontevaa, puhutaan eettisistä ryhmistä ja niihin voi tulla ja näin edelleen. Ja silloin kun se on niin kuin huonosti, niin silloin se on tavallaan semmoista, että vähän tulee tämmöinen painostuksen tunne, että kyllähän nyt teidänkin lapsenne tänne osallistuu, eikä vain. Niin, mut mun mielestä se kokonaissysteemi ei saisi riippua siitä, että onko niin kun yksittäisissä kouluissa se, kuinka hyvin niin kun yksittäiset opettajat tai hallinnon ihmiset hoitaa, vaan se pitäisi löytyä semmoinen niin kun ratkaisu. Mä itteeni tällä hetkellä mua vähän huolestuttaa tai epäilyttää, kun Espoossahan kaikki aamunavaukset ovat nyt tunnustuksettomia, mutta ne hoitaa Evolut-seurakunta. Että sitten lähinnä, vaikka he ja se tunnustuksettomuus, he arvioivat sen itse. Eli vaikka kuinka oikeasti, siis vaikka kuinka niin kuin, hyvällä tahdolla haluaa niin kuin itse omia juttujaan arvioida, niin itse on aina vähän hieman sokea itselleen kuitenkin. Ja että mua vähän niin kuin huolestuttaa sit se, että toteutuuko se varsinainen tunnustuksettomuus tämmöisessä niin kuin, järjestelyssä, mikä meillä nyt on Espoossa. Että niin kun, mutta totta kai niin kun se pitäisi laajentaa sitä kirjoa, mutta se, että myöskin mitkä tahot tätä niin kun järjestää, niin se pitäisi myöskin huomioida siinä, koska aika monella meistä on niin kun sokea piste sille omalle toiminnallemme. Siellä koulumaailmassa työskennelleenä, niin itse en näe siis välttämättömänä näitä Jumalan palveluksia, että ikään kuin viedään ryhminä Jumalan palvelukseen koululaisia, että se voitaisiin niinku jättää tästä että koulutyöskentelystä pois tämmöisen säännönmukaisina rituaaleina. Ja aamuhartaudet on toinen vastaava, että myöskin, että siinä on aika lailla kouluissa siirrytty jo hyvin monissa paikoissa, niin että niitä ei enää pidetäkään tai hyvin satunnaisesti, mutta se on ollut varmaan tämmöinen perinne ja toinen on ollut, se on helpottanut koulutyötä, kun sitten jos pitää kerran viikossa tai useammin se jonkinlainen aamu
aamun avausohjelma saada, niin se on helppo kutsua varmaan se kirkko pitämään sinne sitä aamuhartautta. Joo. Joo. Tämähän on pitkään ollut keskustelussa, että onko se tasa-arvoista, että opiskelijoita voidaan kohdella eri tavalla. Ja sehän on varmaan se ydinkysymys tässä, että saako jatkossa tai pitääkö jatkossa antaa kirkolle edelleen tämmöinen niin kuin etuasema siihen. Jos me lähdetään niin kuin tasa-arvon näkökulmasta tätä lähestymään, niin tällöinhän kaikille muillekin pitäisi luoda ne samat mahdollisuudet, eli heidät pitäisi viedä siis moskeijaan, heidät pitäisi viedä temppeliin, ja meillähän on siis uskontojen kirjoja vaikka kuinka paljon myös Suomessa, jolloin syntyisi valtavia logistisia haasteita kouluille. Eli et sit jos on joko tai, niin mä sanoisin, että se tulisi lopettaa, mutta jos jouduttaisiin kuitenkin tekemään päätös, että siinä pysytään, niin tällöin kaikille pitää antaa se tasa-arvoinen mahdollisuus sitten päästä niihin omiin uskonnollisiin hartauksiin mukaan. Ja tosiaan se, että tässä aikaisemmin puhuttiin leimautumisesta, niin sehän on monelle lapselle semmoinen paikka, missä leimautua nämä tämmöiset tekijät, kun joutuu jäämään yksin kouluun, tai muutama oppilas jää jotenkin siitä koko ryhmästä, niin kyllähän se vaikuttaa myös siihen ryhmän dynamiikkaan ja sen lapsen olemukseen siellä luokassa jatkossa, että miten tavallaan hänet otetaan vastaan, kun hän on sitten erilainen, niin kyllä siinä on tämmöinen leimautumisvaara, että kannatan siis sen poistamista. Kiitos ja nyt ja ole hyvä. Ehdottomasti kannattaisi just että mun mielestä se on yleissivistystä, että pitäisi tietää ja tuntea ja kokea eri uskontotunnustuskuntia ateistista lähtien. Ja eihän se tarvitse aina ajatella, että pitäisi koulusta lähteä jonnekin, vaan semmoisella kiertävällä syklillä tarjota kaikille tunnustuskunnille mahdollisuus vaikka viikoittain tulla sinne kouluun pitämään sen oman suuntauksen mukainen tilaisuus, mihin kaikki osallistuisi. Mutta enemmän mä koen kyllä koulumaailmassa ongelmallisemmaksi sen, että mitä tulee vastaan näissä tällaisissa kiusaamiskokemuksissa ja muissa, niin on kyllä nämä luokkaretket. Tehdään vaikka luokkaretkiä Helsingissä, Linnanmäellä ja muuta, missä tulee tämä, meillä on ihan hirveän paljon sellaisia köyhiä lapsiperheitä, jotka kamppailee siitä perustoimeentulosta. Ja se, jos mikä tänä päivänä eriarvoistaa, että ei pääse lapset mukaan niihin kalliisiin luokkaretkiin, tai se, että lähdetään käymään kauppakeskuksessa, niin kaikilla ei ole varaa osallistua tällaisiin. Ja tämä on ehkä semmoinen mun mielestä lasten ja nuorten maailmassa kaksi tyttöä aikuiseksi kasvattaneena, niin huomaa, että eivät he ole kärsineet siitä, että he ovat vaikka ortodoksiopiskelussa mennyt pienä ryhmänä jonnekin, vaan kyllä ne on tullut ne toisenlaiset hylkäämiskokemukset ryhmästä näistä luokkaretkistä ja varallisuudesta. Että kellä on tietynmerkkiset farkut ja käsipuhelimet ja muuta, niin tämä on semmoinen, mikä on ehkä mun mielestä isompi ongelma. Joo, siellä oli yleisöpuheenvuoro, ole hyvä. Joo, kiitos. Leila Jokivirä, Markku Oulusta. Tässä nyt on puhuttu uskonnonopetuksesta hyvinkin paljon, mutta onneksi omat lapset on jo päässyt peruskoulusta pois ja poikakin pääsee kohta lukiosta pois. Ja siellä on hyvin vahvasti seurannut sitä opetusta, mitä siellä annetaan myös muilla. Tyttärellä kävi tuossa sellainen tilanne, terveystiedon tunnilla opettaja kieltäytyi kertomasta ehkäisystä. Miten me saadaan varmistettua opettajien ammatillinen osaaminen siinä, että oma vakaumus ei vaikuta oppitunnin ja näiden opisuunnitelmien toteutumiseen? Joo, kyllä. Haluatteko kommentoida, että tässähän on nyt ollut tosiaankin tästä seksuaalikasvatuksesta tai ehkäisyvalistuksesta tai tällaisista, mitä mainitsi joistakin muistakin asioista, niin miten pitäisi menetellä? Ole hyvä. Joo, siis opettajan pitää noudattaa opetussuunnitelmaa ja toteuttaa ne sisällöt, keskeiset sisällöt, mitä sieltä on. Ja terveystietoon kuuluu seksuaalivalistus ja ehkäisy. Jos ei se toteudu, niin siitä on kyllä syytä sitten valittaa paikallisille opetusviranomaisille tai sitten hallinto-oikeuden suuntaanhan voi myöskin tarvittaessa näissä asioissa myöskin
myöskin Joo, siis tuohon edelliseen hyvään puheenvuoroon haluan lisätä sen, että kuitenkin kasvatusalan ammattilaisia ohjaa myös eettiset ohjenuorat ja niitä tulee myös noudattaa. Se, että ei saa väkisin omia näkemyksiään pakottaa lapsille, niin se on ehdoton. Ja mä näen, että semmoinen on ehdottomasti rangaistavaa, mikäli aikuinen ihminen, siis sehän on henkistä väkivallan tekoa, mikäli aikuinen ihminen pakottaa omia näkemyksiään pienille lapsille, etenkin kun lapsi kysyy. Ja hauraassa iässä oleva pieni lapsi, joka on utelias ja haluaa oppia, niin on tärkeää, että löytyy luotettavia aikuisia ympäriltä, jotka ohjaa ja antaa nimenomaan vastauksia niihin kysymyksiin, joita lapsilla on. Ja kyllä mä näen, että ehdottomasti sellainen opettaja ei kuulu opettajan virkaan. Ville. Ja toisaalta tässä kuitenkin on myöskin tavallaan se opettajien yhteisö, joka mahdollisesti on ilmeisesti kuitenkin sallinut tämän näin. Eli se, että yksi opettaja ei tee tätä kerran, jos siitä ei ole tullut semmoista niin kuin massiivista, anteeksi kielenkäyttöä, niin jos ei ole tullut massiivista paskamyrskyä siitä, niin se on niin kuin, aiheuttanut sit sen, että niin kuin myöskin se yhteisö on tavallaan hyväksynyt se. Ja kyllähän tavallaan se pitää niin kuin huolehtia tämmöisessä koulussa ja oikeastaan muuallakin, että niin kuin tavallaan se ymmärretään ja nähdään, että niin kuin, tämä ei ole vain hyväksyttävää. Et se ehkä kertoo enemmän, niin kuin, tai sitten se, että pitää huomauttaa kyllä niin kuin, viranomaisille, mutta niin kuin, lähinnä siinä sitten menee se, että mikä on se, niin kuin, kuinka pitkälle se yhteisö hyväksyy sitten sen, että jonkun, joku kieltäytyy tekemästä jotain niin kuin, tämmöisen vakaumustensa takia. Ja sitähän ei niin kuin koulussa, tai no, lain mukaan sitä ei saa tehdä, mutta joskus vaan se niin kuin vaatii sitten koko sieltä yhteisöltä toimii. Ei vaan se yksittäisyys. Tämä sitouttamattomuusvaatimus varmaan on sitten vähän joka suuntaan. Mä vielä huomauttaisin tässä, että tässä nousi esiin tavallaan myös opintokäyntejä, että ymmärtääkseni aina elämänkatsomustiedonkin tunneilla voidaan periaatteessa käydä moskeijassa tai buddhalaisessa temppelissä tai muussa, jos päästään. Eli se on ihan eri asia, opintokäynti, mutta eihän se ole, se on sitten jo aika pahaa laiskalle jääntiä, jos opintokäynti suuntautuu aina niin kuin 3-4 kertaa vuodessa siihen samaan kirkkoon ja se jatkuu vuodesta toiseen 9 tai 12 vuotta. Eli tästähän meillä nyt oli puhetta, että joko yhden uskontokunnan uskonharjoitustilaisuuksia toistuvasti tai sitten eri kulttuureihin tutustumista. Eli se tässä oli vielä reunahuomautuksena. Ja tähän tulikin reaktio, eli ole hyvä. Joo, siis mähän tarkoitin just sitä aikaisemmin, kun mä sanoin, että on tosi tärkeää, että meillä on tavallaan se objektiivinen näkökulma uskontoihin. Ja se, että kyllä mä koen itse henkilökohtaisesti, että se on rikkaus, että ihminen ymmärtää, ja sulla on kuitenkin tällöin avain toisen ihmisen maailmankuvaan, kun sä ymmärrät, että minkälaisista taustoista ja minkälaisia näkemyksiä näillä ihmisillä on. Mä itse olen käynyt kirkossa tutustumassa, ja mulle se on ollut huikea kokemus nähdä ja tavallaan kokea se kirkkoympäristö ja se, miten ihmiset suhtautuu siihen, mutta mä en ole kristitty. Niin tavallaan, ja saman mahdollisuuden mä oon antanut nyt mun 7-vuotiaalle, että hän saa mennä, jos hän haluaa. Hän päätti, että hän ei halua mennä, mutta se, että tämä objektiivisuus, mutta samalla se kuitenkin kasvattaa sitä ymmärrystä toisia ihmisiä kohtaan, kun näkee tavallaan hetken maailman sen toisen silmin. Ja tämä on just sitä yhteiskunnallista vuorovaikutusta, mitä me tarvitaan tällä hetkellä tosi kipeästi. Tässä mainittiin aikaisemmin kapitalismi ja tämmöinen niin kuin konkurenssiyhteiskunta, jossa tavallaan kilpaillaan siitä paremmuudesta, niin siitä ehkä päästäisiin ymmärryksen avulla. Ja kyllä mä näen, että ymmärrys on iso tekijä siinä, että meillä säilyy rauha yhteisöissä. Ja tämä tämmöinen epävarmuus, mikä meillä on tällä hetkellä Suomessa monimuotoisuuden kasvaessa ja erilaisten haasteiden ilmestyessä, niin loppujen lopuksi kyse on nimenomaan siitä, että ei ole ymmärrystä sille toiselle, ei osata asettua sen toisen ihmisen asemaan, ja se tulee empatian puutteesta, ymmärryksen puutteesta ja siitä, että ei ymmärrä sen toisen ihmisen sielun elämää.
Johannes ja Patrikka. Joo, tämä oli todella tärkeä puheenvuoro. Että se ymmärryksen lisääminen, siinä on se juttu. Että meillähän meidän yhteiskunnassa on tällä hetkellä ihan liian kovat arvot. Ja siihen meidän lapset ja nuoret reagoi. Ja jos mietitään sitä, että kuinka paljon aikaa lapset ja nuoret viettää esimerkiksi koulurakennuksessa, niin kyllähän se heidän elämänsä tapahtuu voittopuolisesti ja koulurakennusten ulkopuolella. Ja nyt jos aletaan puhumaan tätä, että mitä tapahtuu esimerkiksi kauppakeskuksissa, kun mennään välitunneilla siellä käymään, missä on yritykset miettinyt tuoksuja, värejä, musiikkia, kaikkea ilmapiiriä tunnelmaa myöten tosi tarkkaan, millaisen vaikutelman siinä annetaan. Ja tämmöiseen me ei kiinnitetä huomiota. Me yritetään ikään kuin vanhempina hallita sitä koulumaailmaa ja sitä jollain tavalla puolineuroottisesti, vaikka tietyllä tavalla koko ajan ne ongelmat, ne isommat ongelmat, on siellä koulurakennuksen ulkopuolella. Ja esimerkiksi Uudenmaan alueen kouluissa, Espoossahan nyt on ollut näitä esimerkkejä, että poliisi ei ehdi vastata kaikkiin hätäkutsuihin, mitä tulee espoolaisista kouluista, kun alle 15-vuotiaat käy ammattimaisesti huumekauppaa siellä. Eli siinä mulla tulee välillä just, että on niin tärkeitä puheenvuoroja tuosta ymmärrykseen ja tästä arvopohjasta keskustelusta, mikä on kaikkein sitä oleellisempaa, että meillä aikuisilla, päättäjillä, vanhemmilla se fokus menee, että me jäädään operoimaan sellaisella tasolla, millä ei välttämättä oikeasti ole hirveästi merkitystä. Joo, kiitos. Jatkaan tämä ymmärrys, joka on tosi tärkeä, että jos otan mun oma koulupäivä tai päivä, kun minä olen luokalla 5 erilaisia uskontoa, että sitten tämä ymmärrys on tosi tärkeä, koska se pitäisi tulla toimeen kaikki. Näin se vaan on. Joo, tässä nousi esiin myös tämä markkinointi tavallaan, ja nythän yksi ajatus on se, että koulun ei pidä toimia markkinointialustana, eikä myöskään lähetystyön alustana. Että tämähän on niin kuin rehtoreitten ja muiden taholta todettu silloin, kun joku järjestö tulee esittelemään vaikka eläinsuojeluasioita, niin silloin heti rehtori nostaa, kun siitä nousi kysymys, niin että koulun ei pidä toimia markkinointialustana, ja se on ihan oikein, että ei pidäkään toimia, mutta mitä tulee näihin katsomuksiin ja uskontoihin ja kirkkoihin, niin tietynlainen ongelma on se, että jollakin on niin paljon rahaa, sitä on niin kuin peritty jo 500 vuoden aikana niin kuin julkisvallan kautta keräytynyt ja maaomistuksia, niin kuin täälläkin on Hiekkaharjolla ja muita satoja hehtaareja ja niin edelleen. Sitä rahaa on niin paljon, että on palkattu henkilöitä, joilla on mahdollisuus aamusta alkaen käydä sadoissa kouluissa puhumassa. Tai järjestää leirikoulu edullisesti kouluun, että meillä on vaan siellä vähän tätä lisäohjelmaa ja näin poispäin. Eli tämä on niinku se ongelma tavallaan, että resurssit on niin suuret. Meillä oli tuolla ihan... Oli mahdollisuus seurata ihan päivähoidonkin puolella tällaista, niin ei siellä kyllä nämä kaikki pienemmät uskontokunnat, ei niillä ole edes niin kuin pappeja tai muita levittoja niin kuin kiertämään niin kuin aamunavauksia pitämässä niin kuin joka viikko niin kuin sadoissa kouluissa. Eli meillä on tämmöinen niin kuin resurssitilanne, ja oikeuttaako se sitten julkisen vallan koulun sallimaan, että tämä ylivoimainen toimija tavallaan tällä saralla, niin on se kaupallinen sarka, mutta sitten tällä katsomussaralla, että se saa sen markkinointiaseman. Eli siinä mielessä, mutta tähän on nyt tullut vastauksiakin, että se vois jättää sinne koulupäivän ulkopuolelle, mutta nyt minulta meni, säde oli. Joo, sen verran puolustan kirkon puolta, että tällä hetkellä taitaa olla niin, että monestakin omaisuudesta, jota siellä nyt ilmeisesti satojen vuosien perintönä on tullut, niin on suunnattomia kustannuksia. Taitaa olla tämä talouspuoli lähitulevaisuudessa aika haasteellinen, varsinkin evankelis-luterilaisella seurakunnalla tai on jo tällä hetkellä. Täällä Vantaa-alueella ainakin yleiskaavatoimikunnassa jouduttiin tekemään myös vähän nihilistisiä päätöksiä kirkonmaista, esimerkiksi Hukkaspöylän alueen maita ja näin edelleen ei sitten pantu kirkon tahdonmukaisesti kuitenkaan niin kaavoitukseen, vaan siellä tulee toisenlaisia ratkaisuja vähän pienemmälle alalle sitten. No, se on tehty tämmöisiä, että eli ei sitten niin kuin ikään kuin julkinen valta myöskään kaikissa ratkaisuissa pyri suosimaan myöskään kirkkoa, että katsotaan sitä yleistä etua. Mutta luulen että omaisuuspuolella tässä on kirkolla tällä hetkellä aika monen hätätilakin monessa pienemmässä kunnassa varsinkin. Mutta päivähenkilöstöä, niin monet muut on
että ne on töissä, muissa töissä, ja olisi iltasella on uskonnonharjoitukset ja muut kerhot ja näin. Mutta mennään pian ihan seuraaviin asioihin, mutta Johannes, ole hyvä. Pikkasen haastaisin vielä sitä, että me keskustellaan kovasti siitä, ollaan huolissaan, mitä kouluissa ja oppitunneilla tapahtuu, kun mun mielestä se ei ole se ydin, missä meidän pitäisi olla huolissaan, vaan meidän pitäisi olla huolissaan siitä, mitä tapahtuu meidän lasten ja nuorten mielessä. Mä hiljattain liityin TikTokiin, ja se oli mun silmiä avaava kokemus, että mitä tulee netin kautta lasten ja nuorten mieliin. Se on oikeasti sellainen, mitkä aiheuttaa ihan tutkitustikin nämä somealustat, on lisännyt erityisesti nuorten naisten ja tyttöjen masennusperäisiä sairauksia, ahdistusta, ja niiden juuret ei suinkaan ole siinä, että onko ne joutunut pakotetusti Evolut-kirkon palvelukseen 3 kertaa vuodessa, vaan siihen somealustaan, jossa ne on vuorovaikutteisuudessa monta tuntia parhaimmillaan päivässä. Eli meillä hirveän helposti menee edelleen mun mielestä se fokus siihen, että me keskitytään välillä vähän epäolennaisesti. Niin, koska me ollaan nyt sitten kutsuttu teidät puhumaan näistä tietyistä asioista, ja kiva, kun nimenomaan, tulitte. Nimenomaan, mutta nämä liittyy siis siihen, joo, se on ihan oikein meillä, todeta. Esimerkiksi laitteiden käyttö oppitunnella niin, esimerkiksi. Niin. Se on mun mielestä sellainen asia, mistä meidän pitäisi puhua myös tässä yhteydessä, koska se, mitä koulurakennuksessa tapahtuu, niin siinä on nimenomaan, tämä liittyy siihen. Itse asiassa tämä liittyy siihen arvopohjaan ja arvokeskusteluun. Kyllä, kyllä. Juu, mutta ei suljeta tällä agendalla niitä pois, että se on ihan hyvä kertoa siitä. Mutta Kasava, ole hyvä vielä. Mä kommentoin vain lyhyesti, että mä näen myös sen hieman ongelmallisena niin kuin tasa-arvokehityksen kannalta. Se, että et kirkolla on myöskin hyvin vahva tämmöinen ekonominen asema, niin kyllähän se asettaa kaikki muut yhteisöt epätasa-arvoiseen asemaan, jolloin heidän vaikutusmahdollisuudet sitten laskee. Mutta sitten mä haluan vielä korostaa sitä, että kyllähän niin kuin kirkkojen seurakunnilla on ollut vahva asema myöskin yhteisöjen rakentajina ja tämmöisinä yhteisöllisinä kokoontumispaikkoina. Ja tavallaan tämmöinen yhteisöllisyys, kun puuttuu, niin siinä on myös se vaara, että jos on tällainen kohtaamispaikka, missä on tämmöistä hyvin fundamentalistista ajattelua ja mahdollisuus jopa radikalisoitumiseen, niin kyllähän sekin on myös vaarallinen paikka koko yhteiskunnalle, että et tavallaan kun siellä on sitä resurssia ja siellä pystytään vetämään ihmisiä ja sitten ei tarvitse kuin yksi ääripäätyyppi, kuten tämä opettaja tai joku muu ääripäätyyppi, joka sitten vetää ne ihmiset siihen suohon. Että kyllä meidän on tärkeää myöskin seurata näitä tarkkaan, että mitä näillä rahoilla tehdään. No ei tämä nyt ollut kauhean lyhyt puheenvuoro, sori. Ja Ville, sulla oli. Ja toisaalta tämä niin fundamentalismin vaara ja näin edelleen, niin siinä mielessä se kuitenkin puhuu sen puolesta, että me tarvitaan niin kuin ihmisille myöskin tämä, niin kuin, no okei, toisaalta yhteisöllinen, toisaalta elämänkatsomuksellinen, mutta myös ymmärrys siitä jonkinlainen kaikupohja näistä uskonnoista, ettei käy niin kuin on käynyt jossain, tai kun jossain Yhdysvalloissa hyvin voimakkaasti näkyy tämä fundamentalisti kristitty, sitten toisaalta meillä on näitä tämmöisiä hyvin fundamentalistisia islamilaista käännytystä joissain maissa ja näin edelleen, että niin kuin, tavallaan niin kuin, ja muista uskonnoissa samoin, että Intiassa on sitten hyvin äärihinduja ja näin edelleen. Kaikissa, niin kuin, kaikissa on mahdollisuus sekä hyvään, mutta siis mahdollisuus myös niin kuin vetää se liian ääripäähän tämä homma. Et siinä mielessä niin kuin, just se, että vaikka ateisti olenkin, niin vähän kuitenkin tätä niin kuin tämmöistä suomalaisen yhteiskunnan niin kuin, osana olevaa Evolut-kirkkoa ja muita tätä niin kuin uskonnon niin kuin, jonkinlaista niin kuin, sisäänrakennettua opettamista niin kuin, kuitenkin niin kuin pitäisi puolustaa, koska muuten, että jos sitten koko se homma jätetään sille, jolla on paljon resursseja ja paljon rahaa, niin se ei ole me Suomessa olevat niin kuin, uskonnot, vaan ne on siellä tämmöisissä maissa, joissa on niin kuin massiivisia määriä niin kuin oikeasti varallisuutta, oikeita rahaa, joilla on mahdollisuus projisoida sitä niin kuin omia agendojaan meille. Että siis, kuten sanottu, suomalainen Evolut-kirkko, niin sillä on aika paljon rahaongelmia tällä hetkellä. Sen verran sanon kuitenkin tästä yhteisöllisyydestä, että Suomessa onneksi on jo 1800-luvulta alkaen niin kehittynyt kuitenkin semmoista kansalaisyhteiskuntaa ja kansalaistoimintaa ja kansalaisjärjestöjä, vanhoja järjestöjä, jotka osa on uudistunut.
ja uusia järjestöjä ja liikkeitä. Että kyllähän siis tämmöistä yhteisöllisyyttä kuitenkin ihan sekulaarit, uskonnollisesti ja poliittisestikin riippumattomat kansalaisjärjestöt ja muut yhteisöt, uudet ja vanhat, niin tarjoaa. Mutta se jotenkin se voi olla, että se on mediajulkisuudessa ja muussa, se ei ole niin kuin tarpeeksi voimakkaasti esiin ja esillä. Ja nuorethan voisi liittyä, voisi liittyä toimintaan joko ihan jäseninäkin jo 15-vuotiaana kansalaisjärjestöön. Ja itse asiassa yhdistyslain mukaan niin nuori voi tulla valituksi jopa hallituksen jäseneksi 15-vuotiaana, tosin ei taloudellisesti vastaavana toimintana. Että siinä mielessä niin tämä yhteisöllisyys on hiukan onneksi laajempi ja myös tämä kulttuuri ja kulttuurijärjestöt, harrastustoiminta, urheilujärjestöt, teatteri, kerhotoiminta ja kaikki muu, että sitä pitäisi suosia ja myös keskustelussa nostaa esiin ihan varmasti. Mutta sulla oli vielä loppukaneetti tähän. Tärkeä puheenvuoro just, että ne ääripäät hallitsisi sitä, koska kyllä se totuus löytyy varmastikin sieltä jostain keskeltä. Ja just tämä fundamentalismi puoli, niin sen takia me tarvitaan koulutettuja, ammattitaitoisia, eri uskontojen, uskontosuuntauksien opettajia, jotka on itse syvällä siinä asiassa, että pystytään nimenomaan opettamaan sitä eroa myös, että päästään pois siitä fundamentalismista ja siitä varsinaisesta tunnustuksellisuudesta. Mutta ei sitä myöskään pitäisi tietyllä tavalla pelätä. Eihän meillä kukaan ole huolissaan esimerkiksi ääriateismista, vaikka se on tietyllä tavalla, voisi ajatella, että no, se on tällä hetkellä voimissaan. Ja sitten vielä, että Suomi ei ole mikään erillinen saareke. Siis uskontojen merkitys, miten se vaikuttaa tälläkin hetkellä maailmassa tuolla globaalisti. Jälleen kerran vaan painotaan sitä, että sitä ymmärrystä eri uskonto- ja tunnustuskunnista sitä pitäisi olla enemmän. Me ei ikään kuin päästä siitä, että me yritetään lakasta kaikki maton alle. Ja sekin oli hyvä puheenvuoro, mitä sä aikaisemmin sanoit siitä, että pystyisikö sitä oikeasti vilpittömästi sanomaan, että kaikki mitä mä puhun lapsille tai joissain opetustilanteissa tai muissa, että siellä ei ole. Mä oon pystynyt täydellisesti häivyttämään kaiken omat ajatukseni ja vakaumukseni jonnekin piiloon, niin ei taida olla ihan realismia. Tervetuloa ihmiskuntaan. Joo, no niin, kaikesta voidaan keskustella täälläkin, mutta se, että mikä on sitten aina ääri, että välillä kuuluu se, että se on radikaalia, jos yhdenvertaisuus toteutetaan, ja yhdenvertaisuuden eri osa-alueissa niin aika paljonkin kuulee, että siinä suhteessa ollaan fundamentalistisia näin, mutta kyllähän perusoikeuksissa kai pitäisikin, kun se on, miten se kielenkääntö nyt menee, mutta perusoikeuksien toteuttamisessa niin kuin yhdenvertaisuuden ja uskonnonvapauden ja niin edelleen, niin pitäisi kai ollakin vähän fundamentalista ja pikkasen. Eli siitä ikärajakysymyksestä sanoisin, että silloin kun uskonnonvapauslaki 100 vuotta tulisi voimaan, niin tosiaan säädettiin mahdollisuus erota Evolut-kirkosta, joka oli aikaisemmin oli ollut pakkojäsenyys, ja siihen tuli 18 vuoden ikäraja. Ja siihen aikaan, nyt kun aikaa kuluu, niin mä kerron sen suoraan, eikä kysy teiltä, että äänioikeusikäraja oli 24 vuotta, eli 6 vuotta korkeampi. Niin siinä mielessä nyt tätä äänioikeusikärajaa on laskettu 18 vuoteen, että mitä mieltä olette, voisiko säätää sellaisen lain, että uskonnolliseen yhdyskuntaan voisi liittyä tai siitä voisi erota esimerkiksi 16-vuotiaana vai kenties 15-vuotiaana niin kuin yhdistyksiin voi liittyä. Otetaanko kierros? Aloita sä ja mennään tästä. Joo, mun mielestä se on hyvä, jos se menee 18-16 vuoteen. Se on tosi hyvä. Selvä. Mä oon samaa mieltä, ja ihmisellä pitää ehdottomasti aina olla se yksilöllinen vapaus valita. Joo, kyllä. Siis kyllä 15-16-vuotias on ihan niin kuin kykenevä valitsemaan sen uskontonsa, että kyllä se pitäisi pystyä olla mahdollisuus valita myös sitä eroa tai muuta. Tämä ei ole minulle fundamentaali kysymys, voidaan varmaan laskea ikään. Joo, samalla voisi äänestysikääkin laskea hieman. Selvä. Eli ainakin 16 vuotta sai kannatusta, mutta sitten se koski kaikkia uskonnollisia yhdyskuntia, mitä Suomessa on niin kuin oikeastaan sitten jo
monta sataa tai muutamaa pari 300, koska niiden määrä on niin kuin saman ikään kuin uskontokunnan piirissä niin kuin monistunut. Joo, mutta Suomen väestörekisterissä, niin väestötiedoissa rekisteröidään uskonnolliseen yhdyskuntaan kuuluminen. Ja mitä mieltä olette, voitaisiko siitä luopua niin, että se ei siis poistaisi, etteikö nämä uskonnolliset yhdyskunnat saisi pitää itse omaa jäsenrekisteriään luonnollisesti, eikä se nyt suoranaisesti kieltäisi tietystikään myöskin lastenkaan liittämistä sitä siihen, mutta nyt se, mistä mä kysyn tätä rekisteröinnistä, on tietysti se, että kun jos lapsi liitetään, niin se siitähän seuraa nyt tiettyjä sanktioita, muun muassa just tämä kouluopetuksen tietty pakollisuus tai verovelvollisuus tai näin edelleen, että jos valtio ei rekisteröisi, että nythän ei, joissakin maissahan passissakin lukee, että mikä on uskontokunta. Suomessa ei onneksi passissa lue, mutta siis monessa muussa asiassa lukee, että mikä uskonnon leima tai sen puuttuminen, tai onko sitten vieläkin jo semmoinen uskontokuulema kuin siviilirekisteri esimerkiksi nyt tällä viikolla jossakin kouluissa on jaettu. Tässä nyt vähän mopo karkaa multa, mutta liittyy tähän kyllä, että siviilirekisterikin on yksi uskonto. Niin mitä mieltä olette, että voitaisiko Suomessa luopua siitä, että valtio rekisteröi ihmisten uskonnot? Ja lapsista alkaen, mutta kaikki oikeastaan. Kasava, ole hyvä. Joo, ehdottomasti. Mun mielestä, kun me puhutaan uskonnon vapaudesta, niin silloin ihmisellä pitää olla kyky myös arvioida sitä omaa itseään ennen kuin voidaan leimata lapsi joksikin uskonnon harjoittajaksi. Niin ehdottomasti se pitäisi poistaa. Ja taas mä tälle radikaalina vasemmistolaisena totean, että tasa-arvokysymys, se haastaa sen tasa-arvotekijän, että tavallaan kun me tiedetään, että monista uskonnoista on tälläkin hetkellä paljon erilaisia näkemyksiä. Mä itse esimerkiksi silloin, kun tapahtui tämä Amerikan 9-11, jonka seurauksena sitten islamin uskoset sai tosi paljon vihaisia katseita kadulla, ja tällaisena tummana Lähi-idän naisena, niin totta kai minäkin sain osani siitä, ja mun mielestä se oli ehdottomasti epäreilua. Mä olin pieni lapsi silloin, ja mä en ansainnut sellaista kohtelua. Niin ehdottomasti pitäisi poistaa ja antaa lapselle tai nuorelle vapaus itse valita silloin, kun on kypsä valitsemaan. Joo, jatketaan vaikka kierroksena, jos sopii. Joo, tämä lastenrekisteröinti uskonnolliseen yhdyskuntaan varmaan siitä voidaan luopua, mutta jos tämä verotusoikeus säilyy luterilaisella evoluutiokirkolla ja ortodoksella kirkolla, niin meillä on välttämättä tietenkin pitää jonkinlaista rekisteriä, ketkä ovat sen verotuksen piirissä, että siltä osin varmasti pitää säilyttää. Ja itse olen sitä mieltä, että ajetaan kyllä meidän evoluutiokirkko ja ortodoksien kirkko aikamoiseen kaaukseen ja sekasortoon ja talousvaikeuksiin, jos tämä verotusoikeus tavallaan tai veronkanto-oikeus oikeastaan niin poistetaan tämän virallisen järjestelmän kautta, että sen takia olen itse säilyttämässä sitä ja rekisteri näitä toimia varten tarvitaan. Olisiko silloin se ikäraja, jos sallitaanko tässä puoli, tämä heitin niin kuin lapset ja toisaalta aikuiset, tarkoitatko mahdollisesti sitä, että se olisi sitten vaikka 18-vuotiaana se itse liittyminen tai verovelvolliseksi rekisteröityminen? Muuta, jos ajatellaan, että nämä liittyy vain näihin viranomaistoimiin, ei mihinkään muuhun rekisteröintiin, niin silloinhan sitä käytännössä se kuulut kirkkoon tai et kuulu, ja rekisteröidyt sitten käytännössä siinä vaiheessa, kun olet verovelvollinen. Niin, tässä äsken oikeastaan aika lailla sama, että käytännössä jos siitä tarvitaan sitä merkintää johonkin, kuten just tämmöiseen verovelvollisuuteen, se pitää olla siellä. Jos sitä ei käytetä enää joskus yhtään mihinkään, niin samalla tavalla, niin kuin, että miksi sitä olisi. Mutta ehkä se, niin kuin enemmän se on itselle niin kuin just sellaisena kysymyksenä, niin enemmän käytännöllinen kuin periaatteellinen kysymys. Keskusta radikaalina voi sanoa, että ei me listoja tarvitse. No. Joo, ja tällä hetkellä sama kuin muut panelistit aika paljon, että tällä hetkellä tämä lasten rekisteröinti pitäisi ottaa pois. Okei, kiitos. Ihan lyhyt vasta-argumentti, että alle 15-vuotias ei ole verovelvollinen,
niin siinä mielessä ehkä harvoin on edes työssä käyviä alle 15-vuotiaita, että onhan niitä kesätyöläisiä, mutta niin siinä mielessä, että onko he kirkollisverovelvollisia, että pitääkö lapsi rekisteröidä tällöin? No joo, aivan hyvä kysymys. Se muuten sivun menee sanottuna, niin käsittääkseni jonkin sortista pääomatuloa kyllä niin kuin valtio verottaa. Tosin kirkollahan on tämmöinen hauska ominaispiirre, että se jättää nämä pääomatuloja nauttivat verovapaiksi, eli niin pääomatuloista ei makseta kirkollisveroa, että kannattaa siirtää teidän tulonne pääomatuloiksi. Joo, jos olette kirkon jäsen. Mutta siellä oli yleisökysymys, ole hyvä. Enemmän fundamentalistisia sen suhteen, että ei pitäisi hyväksyä epätasa-arvoa. Kyllä tässä tapauksessahan se kahdella niin sanotussa valtiokirkolla on sellaisia oikeuksia, joille niille ei kerta kaikkiaan sovi 2023-vuotiseen Suomeen. Vaan siksi, että se on ollut niin kauan voimassa, ei ole minkäänlainen perustelu sille, että tätä pitäisi jatkaa. Ja se, että noille kirkolle tulisi ongelmia, jos niille ei tule samanlaisia rahavirtoja kuin aikaisemmin, se on bloody fucking god. Jos niillä on sellaisia jäseniä, jotka ei halua vapaaehtoisesti maksaa muuta kuin veron kautta, niin se on vain näiden kirkkoinstituutioiden häpeäksi. Eli tasa-arvo, jos te ihan oikeasti katsotte tasa-arvoa, te ette samalla voi pitää yllä näitä vanhoja etuuksia. Tässä muuten voi mainita, että 50-luvulla vielä tämä kirkon jäsenmaksun perintä tapahtuikin hieman eri tavalla, eli tämä verottajan ennakkoperintä tuli siinä 60-luvun alussa, eli silloin toki maksoivat kiltimmin, että voi tietysti olla, että jos palattaisiin siihen 50-luvun systeemiin, niin kaikki ei pelaisi enää yhtä hyvin, niin kuin moni muka asia ei pelaa niin kuin 50-luvulla. Mutta joo, kiitos puheenvuorosta, ja se oli varmaan kommentti myös tähän, että me ollaan puhuttu tästä kirkko- ja valtiosuhteesta vähän, niin kun, ja mennään vielä tähän hautausmaa-asiaan, mutta kommentti tähän. Nopeasti vaan kommentoin tuohon hyvään huomioon ja hyvään puheenvuoroon. Ihmisillä tuntuu monesti olevan vähän epärealistisia käsityksiä näistä kirkkojen valtavista rahavirroista, ja unohtuu myös se tosiasia, miten paljon hyväntekeväisyystyötä kirkko tekee jakamalla ruokakasseja, tarjoamalla kriisiapua, osallistumalla yhteiskunnalliseen toimintaan. Et jos nämä vaan äkkiä lopetetaan, niin kuka nämä sitten hoitaa? Eli no, se on vähän tätä samaa, mitä tässä aikaisemminkin puhuttiin, että tämä vaatii pitkällistä pohdintaa ja mietintää. Ja tietysti maailmallahan on mentykin siihen, että sitten kirkot on alkanut itsenäisesti hoitamaan niitä asioita, mutta se vaatii semmoista pidempää tutkimista ja perehtymistä, että mitkä on ne seuraukset, mitä lähdetään tekemään. Niin, sekin on toinen kysymys, onko niitä kirkollisverovaroista vai niin kuin muulla tavalla kerättynä, että kyllähän sitten näitä ruokakasseja jakaa myöskin ei-uskonnolliset järjestöt. Jakaa myös muut, mutta merkittävä osa joo. Edelleen. Miksi me voitaisiin mieluummin sitten vaan kaikki maksaa sosiaaliturvaa, jolloin me pystytään nämä samat kulut maksamaan tasa-arvoisesti kaikille, jotka ei kuulu myöskään kirkkoon. Jos se tulee valtiolta ja nimenomaan, kun muistetaan tämä tasa-arvonäkökulma, niin tällöin me pystytään hyödyntämään nämä olipa ruoka-apu, hautajaiskulu, vihkiminen, mikä tahansa, tai no vihkimistä ei nyt tehdä maistraatissa, mutta suoranaisesti vihkimistä, mutta se, että et tällöin kaikki olisi oikeutettuja, ja sehän on parasta tasa-arvoa, kun kaikki saa ne samat palvelut ja kaikilla on ne samat edellytykset, et voidaan nostaa nämä kirkollisverot ja jaetaan ne kaikkien keskeiset palvelut kaikille. Siis ne kohdistettaisiin nimenomaan sosiaaliturvaan, että se menisi sinne, me kasvatettaisiin sitä rahastoa nimenomaan valtion rahaa, jolloin me pystytään ohjaamaan se valtiosta käsin näihin sote-instituutioihin, jotka hoitaisi sitten näitä asioita. Eli siis silloin se tarkoittaisi ikään kuin veronkorotuksia nyt myös niille, jotka ei tällä hetkellä maksa kirkollisveroa, ymmärsisi mä oikein. Mutta siis kyllähän me kaikki kuollaan. Mennään siihen ihan pian. Mutta mä me kaikki kuollaan. Vielä, niin kauan kuin tässä eletään, niin sanoisin, että jotkut on myöskin tilastoinut hyvän tekeväisyyden kansan karttuisan ja kärttyisenkin, mutta karttuisan käden tuotoksia, niin kyllähän se niin on, että sekulaarit
uskonnolliset poliittiset sitoutumattomat hyväntekeväisyysjärjestöt sekä kotimaassa että ulkomailla keräävät eniten rahaa. Ja sitten kirkkokin kerää yhteisvastuukeräyksellä, kun presidenttikin sen avaa ja niin edelleen, mutta siis sitä, sehän ei ole kirkollisverovaroista. Ja myöskin diakoniatyössäkin on diakoniasäätiö saa ulkopuolista rahoitusta, eli että nyt mä vaan totean, että joku, joka on eronnut kirkosta, ja, mutta on vierotusoireita, niin se on voinut antaa lahjoitusta vaikka kirkon tähän yhteisvastuukeräykseen tai kirkon ulkomaan avulle, ja sitten vasta pari vuoden päästä antaakin Unicefille ja Punaiselle Ristille. Et sillä tavalla, että tämä on niin tyypillinen tämä hyväntekeväisyys, joka niinku ei vastaa välttämättä näitä tilastoja. Mutta tässä nousi nyt esiin tämä hautausmaa, ja se liittyy tähän kirkon ja valtion suhteeseen sillä tavalla, tai oikeastaan siis hautaustoimeen. Että eli sanon näin, että hautaustoimilaki tuossa parikymmentä vuotta sitten säädettiin siten, että se koko homma tavallaan ulkoistettiin Evolut-kirkon hoitoon. Ja siitä tuli sellainen myöskin valuvika, että se oli hyvin niin kuin hautausmaa keskeinen, mutta kuitenkin hautaustoimi on oikeastaan sosiaali- ja terveystoimi myöskin ajateltuna, siis tietysti se vainajan viime hetket ja hänen vakaumuksessa kunnioittaminen ja muu on yksi asia, mutta myöskin jos 60 000 vainajaa tulee vuodessa, niin kuitenkin hautajaiset koskettaa miljoonaa suomalaista. Ja niitä lähiomaisia on siis enemmän yleisesti kuin se 60 000. Eli tämä on niin kuin tämä hautaustoimi on paljon muutakin kuin hautausmaa. Tietysti ajalliselta kestoltaan hautausmaiden velvollisuus on toimii 50 vuotta ja näin edelleen, mutta kyllä se surukin voi toimia 50 vuotta. Mun äiti, joka täytti 100 vuotta, niin muisteli sitä tyttöä, joka hukkui pienenä, niin yli 50 vuotta. Eli siis, mutta ei tarvitse tietysti surutyöllä tehdä sitä surua pois, vaan voi elää myös surun kanssa loppuelämänsä jossain määrin terveellä tavalla toivottavasti. Mutta mä nyt haluan sanoa, että siis hautaustoimi ei ole pelkästään hautausmaakysymys. Ja nyt hautaustoimilaissa ei niin kuin ajatella ollenkaan tätä seikkaa. Ja meillä on sellainen hassu tilanne, että kun logistisesti kuitenkin on nämä krematoriot ja hautausmaiden kappelit ja muut, niin Helsinki ja Vantaan seurakuntayhtymä tai Hyvinkään niin myöntää, että hautajaiset voidaan myös halutessa pitää seurakunnan hautausmaan kappelissa tai krematorien kappelissa. Mutta sitten täällä Uudellamaalla on esimerkiksi Espoon seurakuntayhtymä tai Keravan seurakunta tai Tuusula tai Järvenpää ja muitakin. Et siis kirkko on jakaantunut myös tässä suhteessa ja Espoon seurakuntaan linja on tämä, että kappeli ja pappi liittyy yhteen kuin paita ja nappi. Tämä oli niin kuin vastaus Yleisradion haastatteluohjelmaan, niin me ollaan vapaaehtelijat tehty sellainen esitys, että tämä pitäisi ottaa niin kuin tämä koko hautaustoimi tavallaan niin kuin siirtää opetusministeriön kirkollisasioista sosiaali- ja terveysministeriön niin kuin piiriin ja sitten tämmöisen yleinen järjestämisvastuu siirtyä hyvinvointialueille. Mutta se nyt ei tarvitsisi tarkoittaa sitä, että kirkon hautausmaat pitäisi sosialisoida, vaan että koko niin kuin hautaustoimen ja hautaustoimeen liittyy nämä seremoniatilat, mihin mä viittasin. Eli että ihmiset haluaa kuitenkin uskonnottomatkin ja toisuuskoiset järjestää jonkin sorttiset hautajaiset yhteisöllisyyttä, ehkä muutenkin kuin muistotilaisuutena jälkikäteen. Eli pitkän alustuksen jälkeen, mutta halusin tutustuttaa, koska tästä ei suomalaisessa yhteiskunnassa niin paljon olla keskusteltu, niin alustaa tämän asian, että oletteko te pohdiskellut tätä, tai onko asia tämän hautaustoimen osalta. Ja tässähän tullaan nyt siihen, että mä sanon vielä lopuksi senkin, että piispa Laajasalo sanoi, että hän ei ole tavannut yhtään kunnanjohtajaa, joka haluaisi hautausmaat kunnalle, ja epäili, että ei ole yhtään hyvinvointialueen johtajaa, joka haluaisi ne hyvinvointialueelle, mutta ihmisten terveys, hyvinvointi, henkinen hyvinvointi ja fyysinen hyvinvointi kuolemantapausten sattuessa surun kohdatessa yhteisöllisen surun, niin
niin edellyttäisi, että sitä yhteiskunta niin kuin tarkastelisi, että miten tämmöiset hautaukset voitaisiin hoitaa. Ja nyt tähän saa nyt vastata vähän järjestykseen, eli Säde Tahvanainen ensimmäisenä, ole hyvä, ja sitten sinä. Joo, mä totesin tuossa alussa, että saateltiin oma isä hautaan uskonnottomana, ja törmättiin tähän kysymykseen oikeastaan silloin korona-aikana, kun oli vielä hyvin suljettuja tilaisuudet, ja piti niin kuin miettiä, miten paljon voidaan ihmisiä ottaa, ja haluttiin sentään hänen sisaruksensa, ja hyvin, hyvin pieni piiri, mutta kuitenkin siihen mukaan, ja jouduttiin neuvottelemaan sitten kyllä myöskin kirkon puolen ihmisten kanssa siitä, että saadaanko käyttää vähän isompaa tilaa, joka on krematorion yhteydessä, ja vaihtoehtona oli siis sairaalan kappale, hyvin pieni tila, olisi vain oma perhe mahtunut. Me saatiin se käyttöön onneksi kyllä, mutta huomasin, että tässä on oikeasti ongelma, että kyllä se pitää pystyä ratkaisemaan ja löytämään sitten siihen lainsäädännöllisesti, että myös sitten tämä talouspuoli katsoo, että se on niin kuin tavallaan reilu jokaiselta osaltaan, että valtio sitten esimerkiksi osallistuu siihen jos tässä niin kuin tulee tämmöisiä talouskysymyksiä vastaan. Eli toivoisin, että kun lähdetään selvittelemään tätä kokonaisuutta, niin tämä on yksi se osa-alue, joka ratkaistaan siinä yhteydessä. Patrick. Joo, kiitos. Just tämä tasa-arvo, joka me puhuttiin täällä äsken, just, että täällä pitäisi myös se olla tasa-arvo, että kaikki on sama oikeukset. Ja just tämä Vantaan ja Helsingin malli, että pitäisi olla tietysti muualla myös kaikki muut kunnat, heillä tai seurakunnat, että se pitäisi olla. Ja jos se ei ole, sitten se on näin, että hautaustoimen laissa pitäisi olla sitten vähän uutta tekstiä, että ehkä mukana myös tämä parlamentaarin työryhmä, että tämä pitäisi ottaa myös pöydälle. Ville. Niin, vähän tässä samaa, että jos ei hyvällä tule muutosta, niin sit, tai jos ei hyvällä oteta huomioon kaikkea, niin sitten pahalla, että sitten otetaan lait käyttöön. Kyllähän se totta kai niin kuin itse toivoisin, että niin kuin, tavallaan kirkkokin, jos he ovat vastuussa tästä, niin kykensivät ottamaan huomioon sen yhteiskunnan, missä elävät, eivätkä elä niin kuin sitä vanhaa aikaa, jossa se oli niin kuin tavallaan heidän sääntönsä tai sitten ulos. Että niin kuin, totta kai niin kuin, tai just tämmöinen niin kuin tilojen saaminen tunnustuksettomiin tai muiden uskontojen hautajaisiin, se on ihan oleellista. Että kyllähän se väliin miettii, että pahimmassa tapauksessa nykyään hautajaiset voi olla tämmöisiä, muistakaa, että tekin tulette kuolemaan tyyppisiä tilaisuuksia, missä muistutetaan, että kirkon, mutta siis just tämä, että sinänsä niin kuin meillä ollaan kuitenkin tavallaan tämä luterilainen kirkko, niin se koko estetiikka on sen verran riisuttua, että periaatteessa verrattuna vaikka katoliseen kirkkoon, missä kaikki huutaa sitä enkeleitä ja muuta, että siinä mielessä tämmöisen niin kuin, tunnustuksettoman tilan tai tilaisuuden järjestäminen ei pitäisi olla niin kuin kauhean haastavaa. Mutta se on tietysti tosi ikävää kuulla, että semmoinen ei niin kuin tapahdu kaikkialla. Ja siis ensisijaisesti totta kai niin kuin, olisi hyvä, että näitä ratkaisuja löytyy, mutta jos se ei nyt tapahdu, niin kyllähän se pitää sitten lakiakin. Se keskustelu pitää aloittaa ensin, koska jos sitten joku sanoo, että sitten ei ole keskusteltu, niin ei sitä muutostakaan tapahdu ilmaista keskustelua ensin. Ja Espoossa tietysti voi pohtia sitä erikseen verrattuna Vantaan. Espoossa kannattaa tarpeesta pohtia erikseen, kyllä. Joo. Ole hyvä. Joo, hyviä pointteja tuli tuossa, ja nimenomaan sellaiset ihmiset, jotka kuuluu eri uskontoihin tai sitten eivät kuulu mihinkään uskontoon, niin nehän on eriarvoisessa asemassa tässäkin yhteydessä. Ja yksi tällainen huomio, minkä mä oon pistänyt omassa yhteisössä merkille, usein on tullut tällaisia muslimitaustaisia ihmisiä, joilla on joku lähiomainen kuollut, niin muun muassa jo siis tavallaan sen kuoleman jälkeen kaikki se, mikä tapahtuu, niin se on jo ollut iso ongelma. Että tämmöiset ruumiin avaukset esimerkiksi on iso häpäisy muslimien
keskuudessa, että tällaista ei saisi tapahtua, ja kiellosta huolimatta ja siitä huolimatta, että ollaan tiedetty, että henkilö on muslimi, niin siitä huolimatta on tehty ruumiin avauksia ja on pantattu ruumista jopa viikkotolkulla, mikä on sitten heille tosi iso ongelma. Että tavallaan, että jos me lähdetään siihen, että me halutaan tasa-arvoistaa myöskin kuolema, niin tällöin meidän tulee ottaa huomioon kaikki nämä tekijät, jotka liittyy kuolemaan ja kuolemiseen ja se kaikkeen sen tavallaan niihin rituaaleihin, jotka tulee tehdä sen hautauksen yhteydessä tai ennen sitä. Joo, ja näitä seremoniatilojahan voisi olla sitten kuitenkin myös niitä tunnustuksettomia, eli julkinen valta voisi, vaikkei se alkaisikaan perustaa omaa hautausmaata, niin voisi perustaa kuitenkin tunnustuksettomia seremoniatiloja, kyllä, että ei välttämättä ihan kaikki muslimit tai ateistit tai muut ei silti välttämättä halua järjestää saattotilaisuutta kappelissa. Että sekään ei ole pakko, siis, mutta se on, monet haluaa, eli se, siinä on niin kuin, eri ihmiset on erilaisia ja toisille sopii ihan hyvin, että kappelissa voi olla saattotilaisuus ja sitten muistotilaisuus erikseen ja toisille taas se, että joku muu tila. Ja samaten se, että hautaus, kaikki ei halua tulla hautausmaalle, että tuhka halutaan esimerkiksi mereen taikka maanomistajan luvalla, eli esimerkiksi perikunnan luvalla, niin mökkitontille tai jonnekin muulle, että sehän on yleistymässä, että monethan voi sanoa myös kirkolle, että ei tupata, jos ei tykätä. Eli me emme halua olla missään tekemisissä muuta kuin mahdollisesti sitten krematorio, jos ei Hietaniemen krematorio hajata. Että tässä on niin kuin myöskin niin kuin kirkonkin näkökulmasta, että halutaanko, millä tavalla halutaan kohdella, että sekin voi eriytyä sitten. Mutta hei, sun kierros oli vielä Johannaksen sanat vielä tähän. Ole hyvä. Kuoleman suhteen me ollaan tosiaankin epätasa-arvoisessa tilanteessa. Ja me ollaan mun mielestä niin alkeellisessa tilanteessa, että me joudutaan ylipäätään käynnistää keskustelu kuolemasta, koska sehän on meidän yhteiskunnassa siistetty ihan jotenkin pois silmistä, että ikään kuin sitä ei olisi. Että se oli tosi relevantti pointti, että jokainen meistä kuolee jossain vaiheessa. Ja kyllä sen pitää olla ehdottomasti niin, että oli sitten muslimi, ateisti, ortodoksi, luterilainen, mikä tahansa tunnustuskunta on. Ja se kuolema on niin iso kriisi ja muutostilanne ennen kaikkea läheisille, että siinä pitää kyllä tarjota tasapuoliset oikeudet siihen, että saa kunniallisesti haluamallaan tavalla haudata ja saatella sen ihmisen. Ja mitä enemmän meillä on erilaisia suuntauksia, niin sehän on iso haaste, koska se vaatii aika paljon resursseja, että aletaan justiin seuraamaan sitten, että millä tavalla muslimit haluaa ja ortodoksit ja ateistit ja näin poistaa, mutta se pitäisi kyllä tarjota. Ja sehän on myös valitettava fakta näiden hautapaikkojen suhteen, että niiden suhteenhan me ollaan ihan linjissä. Eli siis lämpimästi varmaan alkaa olla se suuntaus, että kannustetaankin siihen polttohautaukseen, joka taas muuten ortodoksisessa traditiossa ei ole hyvä juttu, että polttohaudataan. Niin, tuhkausten osuus pääkaupunkiseudulla on kuitenkin 85% tai lähes 90. On, ja tilankäytöllisesti se on nimenomaan se, mitä pitäisi tehdä, koska hautatila loppuu kesken. Arvoisat panelistit ja hyvä yleisö, tässä on vielä iso joukko kysymyksiä, mitä me ei olla käyty läpi, tai siis yhteiskunnassa on kysymyksiä, mutta ehkä nyt emme lähde välttämättä menemään tähän esimerkiksi tähän oikeus arvokkaaseen kuolemaan tai oikeus hyvään kuolemaan ja niin edelleen. Nämä saattohoito- ja eutanasiakysymykset on yksi asia, mutta antaisin puheenvuoron kuitenkin vielä yleisölle, eli mä en itse esitä enää lisäkysymyksiä, mutta olepa hyvä. Hyvä. Yksin. Jaha, eli hän on kirjoittanut kysymyksen. Pitäisikö kaikilla lapsilla sukupuolesta riippumatta olla oikeus suojeluun ei-lääketieteelliseltä sukuelinten leikkaukselta? Ja kysynkö nämä muutkin? Yksi on hyvä. Yksi. Eli todellakin tämä sukupuolesta riippumaton suojelu sukupuolielinten silpomiselta. Tämä oli se kysymys, ja se oli kyllä meilläkin tämän listoilla, mutta nyt kun se tulee yleisöltä, niin
Aloitetaan sieltä, ole hyvä. Ehdottomasti silpominen, lasten silpominen, sukuelinten silpominen pitää ehdottomasti kieltää laissa. Ja meillähän on Suomessa iso ryhmä tyttöjä etenkin, jotka on silpottu, ja se on iso haaste myös tälle yhteiskunnalle tunnistaa ja tunnustaa nämä tämmöiset tapaukset ja tavallaan tuoda ne esille päivän valoon ehdottomasti, ja se pitää saada myöskin läpi laissa, että se kielletään ehdottomasti. Ja me tiedetään, että Suomessa on Suomen kansalaisia tyttöjä on viety ulkomaille silpottavaksi, ja sitä lakiahan yritettiin pitkään saada myös eduskunnassa läpi, että se kielletään ja se saadaan kriminalisoitua, mutta sitä ei valitettavasti onnistuttu tämänkään hallituskauden aikana viemään läpi. Tässä kysyttiin sukupuolesta riippumatta, niin nyt täytyy ihan täsmentää, mitä mieltä sä oot, siis poikalasten. Ehdottomasti, siis kehollinen koskemattomuus on jokaisen ihmisen oikeus, tietysti, mutta mä nyt lähinnä puhuin tästä tyttöjen silpomisesta, mikä on isompi ongelma, jota ei ole havaittu yhteiskunnassa, josta ei olla puhuttu tarpeeksi, jota ei ole saatu laiksi asti. Kyllä. Millä tavalla se on muuten iso? Määrällisesti, Joonu. Niin. Ja se vai. Ja vaarantaa hengen. Ja vaarantaa hengen. En osaa sanoa tarkkaa määrää, mutta se tyttöjen silpominen kuitenkin on sellainen asia, joka johtaa jossain tapauksissa jopa kuolemaan. Et siellä on aina ne tulehdusriskit olemassa. Sitten nämä keholliset nautinnon elementit, ne puuttuu täysin. Mutta se, että se on johtanut joidenkin tyttöjen tapauksessa jopa kuolemaan. Et se on huomattavasti tytöille paljon vaarallisempi operaatio kuin pojille. Mutta en todellakaan siis puolusta sitä poikien silpomista yhtä lailla, sekin on vastaan kehollista koskemattomuutta ja pitäisi kieltää. Mites muilla? No aivan samaa mieltä, että kyllä sukupuolen katsomatta niin se on samanlainen väkivallan teko. Toki aiheuttaa toisessa kohtaa vielä laajemmat seuraukset, mutta näin. Joo. Ville. Joo, siis tässä oli tämä ensimmäinen palopuhe oli niin voimakas, että siinä on vaikea enää niin kuin lisätä siihen oikeastaan mitään. Tosiaankin pienen lapsen, jos kykenee itse tekemään päätöksiä itsestään, niin heidän fyysinen koskemattomuus pitäisi turvata. Eihän tästä tarvitse enempää viisastella, komppaan edellisiä. Näin se on, se pitäisi kieltää laissa. Kiitoksia. Onko muita yleisöpuheenvuoroja vielä? Jos ei ole, niin mä kiitän panelisteja ja kiitän yleisöä ja sinne kotikatsomoihin myöskin terveisiä ja kiitoksia. Palaveri on päättynyt. Kiitos.